mahtavaa, kun olette päässyt juhlimaan meidän kanssa Jeff Porcaron 70-vuotis syntymäpäivää. Nimittäin se olisi tänään. Tämä video julkaistaan 1.4. ja se on Jeff Porcaron 70-vuotispäivä. Täällä studiossa on mahtavia henkilöitä. Jos mennään vanhimmasta nuorimpaan, niin meillä on täällä arvostettu rumpali, soitonopettaja Miri Miettinen. Hei. Tervetuloa. Kiitos. Myöskin arvostettu kollega, Mirin kollega Tommi Rautiainen. Tervetuloa. No, kiitos. Ja sitten on vielä Joel Siirtola nuorimmaisena täällä mukana ja siihenkin on hyvä syy ja se syykin on täällä taustalla tämmöinen mahtava setti, minkä Joel on tehnyt ja fanittanut myös Porcaroa koko elämänsä. Ja meidän tarkoitus tänään niin kuin nimenomaan vähän hypettääkin sitä ja saa vähän niin kuin innostua siitä, että, koska jotenkin musta tuntuu, että hän oli niin kuin sellainen persoona, joka siis edelleenkin, vaikka on yli 30 vuotta hänen kuolemasta, niin edelleenkin hän on niin kuin ihmisten huulilla ja kuulee tarinoita itse kenenkin suusta. Ja teilläkin on niin kuin Mirillä ja Tommilla, molemmilla teillä on, niin kuin, te olette kohdannut Porcaron niin kuin ihan face to face. Se on niin kuin aika mahtavaa. Itse en ole päässyt sitä. Mä en ole ikinä kuullut niin kuin edes niin kuin ihan live-kontaktissakaan sitä. Eli silloin kun hän on Suomessa käynyt, niin mulla on jostain syystä jäänyt sen väliin. Vaikka olen ollut aina Porcaro-fani. Lähdetään siitä liikkeelle, että aloita vaikka Miri sää, että minkälainen muistat sä niin kuin ensimmäistä kertaa, kun sä oot Porcaron soittoa kuullut? Milloin sulle on niin kuin tapahtunut semmoinen ikään kuin herätys, että niin, mikä tämä on? Nyt oli paha. Kaikesta on 10 vuotta ja tosta on varmaan sen 40 vuotta nyt kuitenkin. Se on täytynyt olla silloin, kun on ehkä 80-luvulla jo ekat. Kun en muista kaikkia levyjä, missä Toto varmaan tuli myöhemmin, mutta se onhan mä varmaan kuullut Porcaron soittoa tietämättäni. Juuri näin. Koska on kuullut kaiken maailman. No milloin sä niinku oot? Ja joo. Muita niinku tosia jenkkiartisteja, niin siellähän sitä on kuullut. Aivan. Mutta en mä ihan tarkkaan kyllä osaa. Mutta jotain 80-luvun alkuun ehkä. Hypetys niin. Sitten mun kohdalla alkoi, mutta jotain siellä paikkein kuitenkin. Just näin. Silloin kun oli nuori ja innostunut tuosta Porcarosta ja muista. Nyt ei ole enää kuin innostunut. Nyt on innostunut. Takaa nuori. Mites Tommi? Minkälainen muisto sulle liittyy Porcaroon? Mä olin Tampereella, Pyynikillä. Ja olisiko vuosi 82, silloin tuli Toto Neloslevy ja Henrik Perello, mun hyvä soittokaveri, oli saanut alasaukkoja Jaskalta vinkin, että osta tällainen levy. Tai sitten mä en muista, oliko se jopa lainassa siltä Jaskalta tai Jaskan isoveljeltä, mutta Toto Nelonen ja sitten Rosanna lähti pyöriin, niin se, en mä tiedä, se oli jotenkin sellainen vangitseva ja semmoinen, että mikä tämä juttu on oikein, että miten voi kuulostaa noin. Ja biisi lähtee rumpuintrolla ja sitä vaan niinku uudestaan. Mitä sieltä, eka lähtee näin, ei tule vielä niitä haamulyöntejä sinne ja sitten alkaa tulee vähän myöhemmin niitä lisää. Että se jo angitsi ja sitten se seuraavana päivänä Epesiin taisi olla tai joku levykauppa ja sitten Toto eka ja Hydra ja en tiedä, oliko Turnbackia vielä saatavilla, mutta kaikki ne levyt ja sitten voidaan puhua jatkosta vielä. Tämmöinen niin kuin 82, oli, niin sä oot jo silloin kerennyt itse soitella jonkun. Hyvin vähän, mutta joo. Että vähän oli hajulla kuitenkin, että tässä on jotakin erikoista tässä joo, tehdä. Vähän, mutta tämä vaan vei. Just näin. Se on vielä minkä ikään sä olet silloin? Mä olin silloin vasta, hetkinen, en mä ollut kuin 12 tai 13. Joo. Mutta sehän on just hyvä ikä. No. Silloin mutta ne asiat yleensä aina kolahtaa. Niin, no tämä kolahti. Joo. Kolahti ja kolahtaa edelleen. Joka päivä tulee kuultua jostain häntä. Just näin. Kylläkin. Ja hienoa. Kyllä. Joo, siltähän varsinkin jos kuuntelee jotain tämmöistä Radio Suomi-tyyppistä kanavaa, kyllä, niin aika paljon tuleekin semmoista musaa, missä sitä kuulee. Mitäs Joel? Mites sun? No mun story on ehkä sellainen, että totta kai henkilö on edes mennyt ennen kuin mä oon syntynyt edes. Niin en ole tietysti voinut häntä nähdä missään tai kuulla soittamassa, mutta mun story on niinku itse sellainen, että mullehan on tullut niinku Toton kautta ja Toto on ollut mulle niinku
oikeastaan ihan niin kuin aina semmoinen niin kuin juttu, että sieltä löytyy niin kuin sadepäivälle ja aurinkoiselle päivälle jotain, ja se on ollut niin kuin aina. Et ekan kerran mä oon kuullut Jeffiä ennen kuin mä oon syntynyt. Elikkä tota, meidän porukat dikkaili Mutsi ja Faija molemmat, ja tota, Isolation-albumi oli jotenkin silloin Mutsilla ja Faijalla soitossa, ja tota, Mutsi soitatti mulle kohtuun siis Isolation-levyä. Okay. Ja tota, tota, se, siitä sattuneesta syystä se, niin kuin ehkä sit se kyseinen albumi myös on, eihän se mikään hittilevy ole, mutta se on, siinä on semmoinen soundi. Ja sit mä muistan, että meillä oli sen jälkeen seuraava muisto on, meillä on semmoinen Past to Present VHS-kasetti. Ja tota, suhteellisen nuoressa iässä on ollut aina kaikista teknisistä laitteista kiinnostunut, niin mä kolasin läpi sitä kasettia ja kelasin ja playtä ja niitä tiettyjä, niin Angel Don't Cry -musavideo, missä Jeffi on ja laajakulma, isolla pellillä laajakulma kuvataan, kun se setti ja pellit on tuolla ja tuolla. Ja se on tehnyt niin. Vähän niin kuin tässäkin. No vähän niin kuin tässä kyllä. Ehkä vähän ollut vielä ylempänä ja ujommassa kulmassa, kyllä. Mutta se on niin kuin sit sellainen, mikä muistaa, että on tehnyt semmoisen järkyttävän impaktin, niin kuin silloin ihan ekoja juttuja, mutta porukoiden kautta ja tota, tota, siitä se tota, psykoosi on sitten niin kuin syventynyt tässä vuosien saatossa. Tämä on se mun niin kuin, tavallaan. Lähdetään käymään vähän sitä Porcaro-historiaa tarkemmin läpi, koska mä tiedän, että meillä on varmasti katsoja, joille tämä Porcaro-nimi ei sano mitään, ja ehkä suurin osa kuitenkin tietää, mutta kaikki ei välttämättä tiedä. Niin käydään sitä historiaa, hänen niin kuin soittohistoriaa vähän läpi ennen kuin mennään sit itse tarinoihin, sitten, mitä kaikkea on tullut. Niin tota, jostain 70-luvun alkupuolelta on varmaan ensimmäiset levytykset, mitä hän on hyvä, tehnyt. Hyvä, kun sanoit. Otetaan tästä tota. Lähdetään tästä liikkeelle. Tässä on tällainen aarre, mikä eBaystä joskus kauan sitten löysin. Tämmöinen Jack Dougherty, vai miten sä lausut? Joo. En ole ikäänä. Tämmöinen tota, tyyppi, joka oli Carpenters, heidän tuottaja. Just. Ja sillä oli sitten tuota, joka sunnuntai tai lauantai, hän niinku halusi testata, että miltä hänen niinku sävellykset soundaa. Okay. Niin se piti sellaista big bandia, missä oli niinku perus niinku normaalisti niinku Hal Blaine ja Joe Osborne ja Chuck Findley ja Larry Carlton ja kovia, kovia seppiä kaikki soittamassa. Olihan miljonääri. ei. Siis nämä kundit halusivat nimenomaan olla sillä sen takia mukana, että niiden niinku saa soittaa vähän erilaista musaa kuin joka päivä kolme sessioa päivässä. Niin tota, sitten kerroks mä tämän koko storyn? Kerro vaan. Ei se haittaa, kerro nyt kaikki vaan. Tässä voi vähän aikaa. Ei haittaa. Niin tota, miten Jeff Porcaro ajautui sitten tähän bändiin. Ensin hän pääsi niin kuin tuuraavaksi niin kuin harjoitusrumpaliksi. Hal Blaine oli niin kiireinen silloin vielä. Niin tota, hän pääsi sen takia saa katsoa. Joo, niin tota, harjoitusrumpaliksi, koska hän oli puoli vuotta tai vuosi aikaisemmin ollut heidän kodin lähellään Hollywoodissa jossain puistossa soittamassa Halloween tota, juhlan niin kuin bileet. Ja siellä, sitä oli kuuntelemassa sitä keikkaa jostain syystä. Mä en muista sen contractorin nimeä, tyyppi, joka hoitaa muusikoita eri paikkoihin. Niin se oli kuuntelemassa sitä keikkaa. Sitten seuraavana päivänä, kun se oli jossain Marty Pagein sessiossa soittamassa ja tämä kontraktori oli siellä, niin se meni juttelemaan Joe Porcarolle, että hei, että sä, mä en tiennytkään, että sun poikas on noin kova rumpali, että hän kuuli sitä täällä. Ja sitten Joe Porcaro vaan sitten, joo, että ei hän halua niinku pitää matalaa profiilia, että tota. mutta poika soittaa keino rumpoja. Ja se, että hei, että mä haluaisin ehkä alkaa tilaa sitä johonkin, että onko se ihan ok. Ja se, että lukeeko se nuotteja. Sanoi, että kyllä se nyt varmaan, että voisi pärjätäkin, että sitten sanotaan, että tällä Jack Dougherty'lla on tämä bändi, että se soittelee viikonloppuisin, että siellä on Hal Blaine ja niin poispäin. Niin tota, siellä saatetaan käyttää tuuraajaa. Ja sitten kävi niin, että se meni sinne tuuraaja. Ja kuinka sitten sattukaan, että kun tuli levinteon aika, niin ne
totta kai kaikkihan tykästy Jeffin soittoa ihan tosta lähtien, jotka sen kanssa oli tekemisissä. Niin siitä pyydettiin tuolla levyllä soittaa, olisiko se kahdella tai kolmella biisillä. Ja sitten Keltner soittaa samaan aikaan kuin Jeffi. Ja tämä tapahtui toukokuun 30. päivä vuonna 1971, jolloin Jeff oli jo täyttänyt just 17. Mä en tiedä, että tämä kuva on niinku tästä. Joo, tämä albumi on tästä. Toi kuva on jossain netissä. Joo, onko sulla tietoa, onko Keltner ja Porcaro tavannut just tohon aikaan? Mun mielestä on saattanut tavata vähän aikaisemmin, mutta tämä on ensimmäinen varsinainen. Niinku, ja tämä on kuulemma Jeffin ensimmäinen virallinen äänite. Joo. Mä voin sanoa sitten myöhemmin niistä muista, mitä tätä ennen tapahtui. Joo. Mutta tota, tämä on kai ensimmäinen sitten niinku levy. Just näin, just näin. Joo, mutta tämä löytyy YouTubesta, jos joku haluaa kuunnella, niin mitä sieltä ei nyt löytyisi. Aika kova hahmogalleria on siis ylipäätään. Ja sitten tietenkin tämä on siis Joe Porcaron kertomaa ja muutama muu tyyppi, että kun hän meni tänne soittaa, niin totta kai nämä tyypit alkoi puhua. Larry Carlton. Niin, vaikka ketkä, että nyt on tällainen tyyppi löytynyt, että se on ihan kovinta kamaa, mitä he on kuullut ikinä. Niin siitä, tästä se lähti sitten niin kuin... En muista, sitten mikä on tämän jälkeen. Mulla on yksi levy täällä, mikä on vuodelta 1973, mutta todennäköisesti varmaan 1972 vuonna hän jotain levyä teki. Joo. Mä yritin tuossa myöskin vähän tsekata sitä sen diskografiaa, mitä siellä kaikkea oli siinä sen kirjassa, mutta sieltä nyt ei hirveästi tullut semmoisia helmiä niin kuin tähän hetkeen, mutta niitä on aika paljon kerennyt, aika paljon kerkesi Jeff tekemään niin kuin elämänsä aikana näitä sessioita. Et en tiedä, montako 10 000 on se virallinen lukema ja onko kaikki eri biisejä. Että sessioita on voinut olla sit ehkä hiukan vähemmän, koska joissain sessioissa on tehty kokonaisia albumeja, joka on myös sinänsä aika hauskaa. Mikäs tämä on? Ei, kun no, mennään. Siis tämä on siis sellainen kans YouTube. Tämäkin löytyy, tai siis YouTubesta löytyy. Sony Ser Livein. Las Vegas. Eli tännehän se lähti sitten keikoille ennen kuin toi lukio loppui. Että hän sai lähteä lukiosta. Se oli vielä alaikäinen, 17. Joo. Eikö siitä käyty ihan debaattia vähän himassa? Joo, siitä oli, että isä vaati, että sun on pakko valmistua, kun hän ei ikinä pystynyt valmistumaan. Hän on vaan soitellut. Niin. Sitten äiti puhui rehtorin kanssa ja oli tarpeeksi suorituksia. Niin. Aivan. Mutta siis mä en tiedä, kuinka kauan hän oli Sonja Serin kanssa soittanut. Tämä on 73 vuodelta jo. Joo. Ja tämäkin löytyy YouTubesta, tämä levy. Että. Aivan. Mutta tässä on jo niinku klassisia Jeff Porcaro-likkejä ja kaiken maailman juttuja, että tuolta ne jo kuuluu. Että, just näin. Että, kannattaa tsekata. Se oli aika valmis kaveri jo sitten varhain. Niin, ja siis toi, niin, että tässä on niinku Toton komppi jo. Niin, että nimenomaan eikö niinku tavallaan tätä kautta, mitä nyt ainakin kirjasta itse sitten tavallaan näin lukenut siitä, niin et nimenomaan jotenkin toi Page ja Hangeit, että se liittyy jotenkin siihen, että ne on siellä niin kuin bondannut ja sitä kautta sitten, mutta että tää on kyllä. Niin siellä on David Page, niin kuin musical director ja David Hangeit bassossa ja Dean Parks kitarassa ja ihan hyvä bändi. Joo. Ja sitten Las Vegasista torven soittajalta, tommonen pieni orkestra siinä lisänä. Niin. Eikö toi ole nimenomaan eka semmoinen, no okei, toi, että se on träkännyt sen, mikä sä näytit, mutta tavallaan, että jos toi on ollut sitten niitä niinku ekoja isoja komennuksia, mihin se on päässyt, tai nimenomaan rundannut sitten niinku ns. Ammattimeiningeissä, jos mä oon ymmärtänyt. Joo, tämän takia niinku koulu jäi kesken. Että toi semmoinen rumpali kuin Willie Ornelas, niin se soitti tässä just ennen ja... Se voisi tietää vielä enemmän. Mä oon sen Facebook-kaveri, mutta en ole ikinä vielä kysynyt. Mutta tekee mieli kysyä, että jutellaan joskus. Aivan. Mutta kyllä. Tämmöistä. Mutta jos mennään siihen sessioiden tekemiseen. Tehän olette kuitenkin tässäkin maassa tehneet paljon sessioita, niin te osaatte ehkä vähän niin kuin mennä siihen maailmaan paremminkin. Niin 70-luvulla tehtiin aika paljon kaiken näköistä levysessioita ja 80-luvulla niitä vasta tehtiinkin, että, ja 90-luvulla vielä jonkun verran, mutta
Mutta mitä siitä 80-luvusta? Onko sieltä jotakin tarttunut niinku mieleen? Että onko esimerkiksi joku semmoinen ikoninen Porcaron rumpuraita, minkä voisi niinku tuoda esiin tässä kohtaa? No se Lowdown tietysti, kyllähän ne Toton melkein raita kuin raita, niin on. No ne on kaikki, mutta jos niinku ajatellaan sitä sessiopuolta enimmäkseen nyt, että mietitään vähän niinku sen kautta sitä, että mennään siihen Totonkin sitten vielä erikseen myöhemmin, mutta... Mut mulla on täällä jotakin tämmöisiä täkyjä, että esimerkiksi Michael McDonaldin I Keep Forgetting. I Keep Forgetting, kyllä, se on yksi isoimpia. Se on kova. Siinä on hieno rumpuraita kyllä, ja siinä on myöskin semmoisia aika ikonisia fillejä. Ja yksi juttu, mikä mulla tuli mieleen, mikä pitää nyt muistaa sanoa tässä, kun sen vielä muistaa Porcarosta. Tällainen liittyy näihin sessiohommiin jonkin verran. Eli esimerkiksi tämä, että silloin kun hän on sessiossa ja hän soittaa omaa osuuttaan ja laulaja lähtee vaikka ensimmäistä fraasia siinä iskemään, niin hän ei koskaan lähde korostamaan sitä pelli-iskulla, vaan mieluummin ottaa niin kuin alas siinä kohtaa, että sille laulajalle jää tilaa. Oletteko tämmöistä koskaan pannut merkille? Olen minä ainakin kuullut sen ja koettanut itsekin apinoida. Tai muistaa sen, että kun laulu lähtee, niin ei soitetaan niin, että ei mennä laulun päälle eikä just melodian näin päälle. Ja grassiin voi, hänkin löi monta kertaa grassiin, mutta ei lujaa. Oikealla volalla, että se sitten sopii siihen lauluun ja koko muutenkin siihen niin. Kaistaan, mitä hän siinä teki ja kuuli, mitä muut teki. Niin. Brianilla se aloittaa myös paljon. Kyllä, just näin. Sen tavallaan sinne se ihan ajatuksen tasollakin. Pieni merkkaus vaan. Niin, just näin. Tästä alkaa. Juuri näin. Mehän kutsutaan niitä aksenttipelleiksi, mutta nehän nyt on niin kuin kuitenkin tätä crasheja ja sävyjä. Kyllä. Niitä tarvii aina mättää. Tähän liittyy tähän I Keep Forgetting-biisiin liittyy tämä kapula-episodi. Onko tämä tuttu juttu teille? Taisi tipahtaa. Sen huomaa, kun tietää, missä se on. Niin, sitä muuten. Joo, siitä oli jossakin podcastissa tai jossain ihan selkeästi haettu se kohtakin siellä, missä kohti se tapahtuu. Niin. Mutta aika smoothisti vetää. Että. Kyllä, on täytyy olla seuraava. Kyllä se siinä ihan lähellä. Yhdellä klinikallaan selittää se, että tämä kapula meni tuosta toinen ja heittää sitä tonne. Ja tuolta. Niin, vasemmalla kädellä käy tuolla eikä jotain tällaista. Just näin. Et se oli niin kuin, sano vaan. Ja sitten kun Otto on ollut ehkä sitten kuitenkin silleen, että tavallaan että ajateltu, että se on ollut varmaan tosi hyvä Otto, niin sitten kun ehkä se on ollut, onko se kulttuuri kuitenkin ollut sitä, että soitetaan loppuun asti ja muutenkin se, näin, niin tavallaan sitten se, että se on aika hyvä Otto. Eihän siinä ei paljon jäänyt siitä kiinni, että kapula meni poikki tai putosi tai mitä ikinä. Joo, ei. Niin onkohan se ollut ensimmäinen Otto? Kyllä toinen. Okei. Mutta siihen aikaan, kun nauhalle tehtiin, niin punch in oli helppo, mutta punch out, se ei ole toiminut. Sitten soitettiin kyllä loppuun asti, koska siinä kohtaa äänipää ei ehdi. Just. Aivan. Selitäpä maalikoille vähän sen. Mäkään ymmärrän, mitä sä nyt puhut. Niin, mikä on punch in ja punch out? Nauhalle, no ihan normaalistikin, että jos tullaan, soitetaan jotain biisiä ja sitten halutaan tulla tuolta väliin, niin sitten sä voit tulla sieltä napata koko bändin tai sitten jonkun yksittäisen tyypin sinne just väliin. Mutta sitten kun nauha... Se on hitaampi, kun se äänipää lähtee irti siitä nauhalta. Se lopettaa se äänittämisen. Siihen tulee semmoinen pieni... Just, okei. Okay. Se okay. Pieni crossfade. Se on hankalampi tulla ulos. Just. Eli on soitettu loppuun asti. Melkein soitettu loppuun asti. Jos ei se ole joku selkeä tauko. Silloin tietysti pääsee. Sitten mulla on täällä Don Henleyn Dirty Laundry. Joo, kyllä. Tämäkin oli semmoinen, että rumpali otti toisen rumpalin soittaa omalle soololevylle. Joo, mä soittaa muutaman biisin tuolla levyllä. Joo. Ja siinähän on siis Lindrum soittaa niinku eli sen aikaisen. Niin. Oliko sulla ikinä Lindrum? Ei, mulla on nyt yksi semmoinen. Onko? Se on vanha. Onko? Ai. No kuitenkin se oli siinä ensin ja sitten se vaan soitti päälle. Niin, eli se alkupätkä siinä... Niin se koko niin... biisi kuulemma oli, ja sitten toi Steve Porcaro teki siihen vielä jonkun semmoisen... Jada. Niin, semmoisen urku. Se selittää, että tästäkin löytyy Steve Porcaro selitys, mitä siinä tapahtui. Mä en muista, tuliko Jeffi vasta lopuksi niin lisää ne rummut vai missä vaiheessa. Saattaa olla, että se teki vasta sen
keyboard raidan jälkeen. Okei. Okay. Okay. Sen, että kovasti sitä kehuttiin. Joo, ja siis niinku, tämä on taas niinku hyvä esimerkki siitä, että, niinku, että jotainhan siinä on täytynyt siinä Porcaron soitos olla, että Don Henleykin kelpaa. Että ja se groove on ollut. Groove on ollut, se kyllä. Ja sekin on vähän semmoinen, että se on vähän ehkä takana se beat, backbeatti siinä koko ajan. Että se, mun mielestä, en mä tiedä, Tommi ehkä paremmin on kuunnellut. Riippuu vähän varmaan biisistä ja temposta ja mitä biisissä tapahtuu. Mutta jos tästä Dirty Laundrysta puhuu. Joo, kyllä. Siitä on paljon sanottu, että se on aika lailla backsidella. Joo, just näin. Aivan. Joo. Sitten Steely Danilta oli parikin raitaa täällä. Toisin, minkä mä bongasin sieltä, jossa oli myös mukava meininki, niin on tämä Dr. Wu, joka on sillä Katie Lyde-albumilla ilmestynyt. Ja siellähän varsinkin biisin lopussa sit rupeaa tulemaan kunnon vyörytystä niin kuin Porcaro-osastolta, että herättääkö tämä mitään mielikuvia, tämä biisi? Mä en muista tuota. Siis Dr. Wu. Muistan kyllä biisin. Silloin se oli vielä nuori. Se on 73. Eli se oli niinku 19 tai 18, kun se äänitettiin sille. Että tuli järkyy, miten niinku nuorena tavallaan noin isoja merkittäviä kuitenkin albumeita. Että jos ajattelee, että nimenomaan silloin Katie Lyde on tehty, oliko se 73? Niin. Hurjaa. niin. Et sillä, siinähän se tota, oli siis vielä semmoista niinku nuoruuden intoa, mistä Jim Keltner mulle mahdollisille sanoi, että sä oot vielä niin nuori, että annat mennä vaan niinku, niin kuin. Kun se sanoi hänelle, että ei, kun hän haluaa soittaa just niin kuin sinä. Niin just niin. Niin kuin, ettei kolata, niin ei soita niin paljon ehkä. Että tossa oli ehkä vielä sellaista, ja toki hän säästeli sinne biisin loppuun. Niin sitä, joo, sekin on silloin, se oli jo silloin. Kyllä. Mä sanon nyt sellaisen, mitä mä unohdin, tai meinasin sanoa tuossa aikaisemmin, kun puhuttiin tuosta ekasta levystä. Niin, tämä on taas Joe Porcaron kertomaan, niin tota, kun hän oli olisiko ollut 15 tai 16, niin matkalla hänen koulusta kotiin niin oli musakauppa, minkä pitäjä piti sellaista demostudioa sen kaupan alakerrassa. Niin se sai jostain selville, että tämä on hyvä rumpali, tämä Jeffi. Sitten sanoi sille, että mä maksan sulle $25 aina yhdestä pohjasta, että tuutko soittaa. Ja sanoi, että joo, että totta kai. Ja sitten siinä viikossa teki, en tiedä kuinka monta pohjaa, mutta joka viikko demoja. Just. Viikkosessi. Niin. Että kävi aina pari kolme biisiä vetämässä näin. Että silloin on ollut niinku semmoinen hyvä jo lähtölaukaus tuolla sitten, kun oikeasti joutui menemään. Aivan. Että siinä sitten kehittyi. Kyllä, ihan varmasti joo. Ja Dr. Wu-kappaleen lopussa vielä tapahtuu tämmöinenkin movie, mikä ei siinä alussa vielä toistu ollenkaan. Eli biisin meininki muuttuu, niin se vaihtaakin raidiin sen kompi, ja se ei ole vielä kertosää edes siinä kohtaa. Mutta silti se meininki muuttuu, ja se ihan oleellisesti muuttuu se biisin luonnekin, samalla kun se muuttaakin kompin raidiin, kun se on haikkaan kompannut aikaisemmin. Se on mun mielestä mielenkiintoinen. En mä tiedä, ootko sä pongannut tämän jutun? En mä ole siihen kiinnittänyt huomioon. Että no kiinnittäkääpä te, jos kuuntelette Dr. Wu-biisiä. Joo, kyllä. Ja sittenhän täällä on Steely Danilta vielä Gaucho, joka on sitä se vähän myöhempää. Mutta sitten kuinka paljon siinä oli sitten loppujen lopuksi soittoa ja kuinka paljon siinä oli sitä konetta? Niin, no. Koska nehän teki sen koneella sitten kuitenkin sen levyn, niin mä ajattelin, että onko siinä, että mitä siinä tehtiin ja mitä ei tehty. Kukaan ei ole koskaan tehty. Tämä on se Elliot Schneider. Niin, Shineri. Niin, Shineri. Mitä se, niin sitä haastateltu, niin se on kertonut ne trackit, missä mulla on se kirja. Mut mä en niin, nyt just muista, joo, mä en tiedä kirja, mutta sitä on YouTubessa haastateltu, niin joo. Se kertoo, että mikä se oli, Glamours Profession. Se, missä Caddy on merkattu ja Anthony Jackson soittaa, että se olisi niinku kone. Ja sitten Caddy vaan soittaa ne, niin, ne joo, fillit ja joo, sitten joku Rick Marotankin raito. Mutta mun mielestä Kautsusta se ei sanonut siinä, että se olisi se niin kone, vaan se on editoitu niistä 50-60 otosta. Niin. Ai niin, sillä voisi olla mitä ne soitti niinku siellä kaikesta läpi yön ja sitten, tai sitten en mä tiedä.
Mut. Joo, kyllä me tuosta pojasta vielä raitasin. Niin, just tämä. Niinhän ne sanoo nyt omassa haastattelussa. Niin. Kyllä tuosta pojalta vielä raita saadaan joo. Tänä yönä. Joo, kova. Ja seuraavana päivänä joku toinen ukko siellä. Niin. Tämä on ollut vielä sitä aikaa, varmaan 80-luvun loppupuolta, kun oliko tämä 70-luvun loppu? Varmaan äänitetty 79 tai 80. Joo. Mutta silloin se on jo ollut siinä vaiheessa niin kuin jo aika tekijä. Se on varmaan paljon kerennyt jo tekee sit siihen 70-luvun loppuun. Että. Tämä on kyllä hieno levy. Joo. Mun mielestä hänen niin kuin kiireisimmät vuodet studiossa oli niin kuin, sanotaan 70. Mä luulen, tää on nyt arvaus, mutta mitä mä All Music, niin sieltä kattonut, kun sieltä näkyy aina. Mm. Että se olisi niinku 77, ennen niinku 76, 70, 80, 81, ehkä sinne. Ne vuodeksi sitten sieltä tuli perhettä, alkoi tulee, no sitten vasta ehkä 84, koska se niiden nuorin poika syntyi. Niin sitten se ei tehnyt vähän himmassa. Niin, että mun mielestä noi on niinku kiireisimpiä vuosia. Eikö se tehnyt just siihen aikaan, kun se perhe tuli, niin sitten oman kotistudioon, jossa aika paljon nauhoitettiin kanssa? Kuulemma joo, semmoinen oli. Siellähän tehtiin... Toi töitä, työt kotiin niin sanotusti. Niin, ainakin vähän pienen osa. Joo, kyllä. Sehän on ihan tätä päin. Niin. Nykyään kyllä, kyllä. Niin, hän oli jo vähän edellä aikaansa. Just näin. No, täällä on vielä muutama biisi. Mä voin tuosta mainita vaikka semmoinenkin harvinaisuus, jota ei varmasti moni ole pongannut, mutta Madonnan Cherries on semmoinen. Se on törkeä hyvä. No nyt tuli Joelille joku tämä on tästä. Outo juttu, siis täytyy tähän sanoa, koska tavallaan te olette tsekannut niin kuin kaikki nimenomaan noin 70-80-luvun taitteen hommat. Ja tämä on sinänsä vähän outo juttu itselle, että mä jollain tasolla... Itse tykkään hirveästi esimerkiksi nimenomaan, mitä se tekee siinä, mitä se kuulostaa. Sitten kun se lähtee, niin sä tiedät, niin kuin, että tämähän on tämä juttu. Sä tiedät, että se jäävä soittaa siinä. Tavallaan tajunnut vasta jälkeenpäin, kun totta kai kuullut sen biisin, ennen kuin on tajunnut. Silloin joskus, että okei. Ja mun mielestä yksi siinkin biisissä parhaimpia kohtia on siellä lopussa, mikä on mun mielestä muutenkin makeata. Että siellä lähtee, niin kuin, siinä on voksut ja sitten Jeff pelkästään. Ja se kuulostaa vaan... Ja toinen, että mulle itselle henkilökohtaisesti esimerkiksi semmoinen niin kuin ei Toto Jeff-albumi on niin kuin On Every Street. Ja tavallaan se Jeffin niin kuin myöhäisempi, ihan niin kuin sanotaan, että ehkä ennen jopa sit kuolemaa siellä niin kuin 80-luvun lopulla, 90-luvun ihan siinä alussa, mitä se teki. Niin mä itse elän tosi vahvasti siitä soundista ja fiiliksestä. Se on aika semmoinen varttunut kuitenkin, mutta että mulla itselle, totta kai mä niin kuin tiedän nämä... Että on kuunneltu noita 70-luvun ja noita tavallaan niitä tärkeitä isoja juttuja, mitä siellä on tehty, mut itselle tavallaan jotenkin tipahtaa isosti noin ne semmoiset vähän myöhemmän, millä se on ollut vähemmän enää studiossa. Hei, mun on pakko kertoa tuosta siitä Cherries-biisistä. Mä oon kuullut tällaisen jutun, sen aikainen, tai semmoinen tyyppi Harry McCarty, joka tuo Nashvillessä pyörittää sellaista Ram Paradise-rumpu vuokrafirmaa ja sitten tekee vähän instrumenttisiirtoja eri henkilöille, niin se oli silloin ollut tämän Jeffin niin kuin rumputekki. Joo. Niin se kertoo ja sitten siellä veti DV-rummuilla. Sen sessio. Sen just tämän biisin. Joo. Tämä John Good oli tuonut sinne ne rummut ja sitten Jeffi meni sinne paikalle. Ne oli tehnyt kaikki muut ja se meni vaan lataa rummut siihen päälle. Se aina poltti röökiä, se oli semmoinen pahatapäin. Sitten ne alkoi sanoa sille siellä, että hei, että ei täällä saa polttaa. Se oli tietysti vittuuntunut siihen. Meni ulos vetää röökiä siihen kujalle ja sanoi sille Härille, että tuu sanoa mulle, että koska voi vetää. Sitten se veteli sitä röökiä siellä ja sitten se meni sinne ja sanoi, että haluatko kuunnella tänne eka? Sitten ei pistä pyöriin. Eikä. Sitten nauha lähti. Siihen aikaan varmaan oli vielä nauha ehkä. Päälle, pum pum pum. Se oli siinä. Sitten se Pat Leonard mun mielestä oli tuottajana. Se kysyi, että hei, että haluatko sä vielä vetää? Sitten se Harry kysyi, että mihin sä nyt oot. Mä olin sanoa, että täytyy Ocean Wayhin lähteä. Morjes. Morjes.
just näin. Tämmönen juttu. Ja sit se on kuitenkin mun mielestä, toki vaan, mutta mun mielestä se on tosi Diamondia. Se kuulostaa Jeffille. Onhan se, mutta ehkä se olikin just sitä, että kun se oli jo sillä tasolla niin kuin siinä omassa tekemisessä, että niin kuin se oli jo niin rutiinia kaikki. Että, toi mikä sulla. Tavallaan te olette tehnyt sessioita ja soitatte kuitenkin työksenne ja muuta, niin se mitä jotenkin mä itse silleen fiilistelen tosi paljon myös siinä, että se on ollut just sitä, että eka tai toka otto ja sit that's it. Että se tulee se homma silleen, totta kai se on ollut ihan törkeän kova ammattilainen, mutta just nimenomaan ne parhaat jutut on ollut se eka tai toka otto. Ja sit myös se raaka totuus siitä, että jos lähdetään ottaa uudestaan, niin sit se on niin kuin, että sitä ei saa takaisin. Sä et voi vaan painaa command zetaa, että no niin, tuon. Että jos se magia on siinä, niin se on vähän niin kuin sit, että tavallaan hauska kulttuuri myös sille, mitä tietysti että hän on ollut iso osa sitä sen aikaista. Mm. Oletteko muuten ajatellut koskaan tätä näin omissa sessioissa? Että onko se eka otto monesti sellainen, jossa on se energia ja sellainen? Onko tullut tämmöisiä fiboja? Onhan niitä tullut jo. Aika usein se eka otto on paras. Siellä saattaa olla joku moka. Sitten sitä rupeaa kato miettimään. Ja sitten siitä häviää se semmoinen... Niin, just ähinä, että se tavallaan, mikä sen tekee se hyväksi. Se ei välttämättä niin kuin energinen. Ja mitä pitempään soittaa samaa biisiä, niin... Sitten häviää sit joka kerta sanotaan, jotakin. Sanotaan, että jos se on hirmu vaikea biisi, niin sitten tietysti täytyy tehdä niin. Mutta niin kuin ainakin mulla niin helpoimmissa kappaleissa ne ekat on kyllä. Allekirjoittaako Tommi saman? Joo, on kyllä hyviä. Eikö sä sanonut, että sitä alkaa ajattelemaan? Sitä rupeaa ajattelemaan. Ja sitten mä ajattelin, että alkaa ennakoimaan. Joo, se niin, kuuluu sun soitossa, jos tietää, että nyt tuolta tuleekin joku... Kohta tulee filli. Niin, joku vaikea, paikka, niin sitten se kuuluu siinä soitossa. Ja se ei sitten välttämättä olekaan hyvä. Että se, kunhan vaan tietää, että jos käytetään nuotteja tai ei nuotteja, tietää, miten se biisi menee, niin kyllä ne ensimmäiset, kyllä. Eka toka... Joo. Max kolmas, niin pitäisi olla jo niinku läjässä. Siinä sitten. Niin, nyt tulee jo kiire, että... Niin kuin noi ajat tavallaan silloin, kun noi teki, niin harvemmin käytiin soittaa päälle rumpuja. Nykyään niin. Se tehdään niin pilkotusti, että siellä oli aina ne muut. Ja silloinhan ne kaikki muutkin vaikuttaa siihen. Kyllä, kyllä. Että onko se energia heillä sitten sama. Monesti se menee niin, että tiedetään, että nyt yritetään saada rumpuraita. Ja sitten kaikki soittaa vähän lepsusti, kun ne niinku vaan säästää sitä rumpalia. Ja sitten rumpali on ihan niinku käy hiilenä, että soittakaa kunnolla. Just näin. Ei tässä pysty vetämään, kun te ette tee mitään. Et niinku, se pitää tulla sieltä kanssa sitten, koska sitähän se vuorovaikutus on. Vuorovaikutus. Mm. Niin, että jos muut sitten hölmöilee ja lepsuilee, niin sitten olet yritänyt edes. Mennään eteenpäin. Mulla on täällä Michael Boltonin versio When a Man Loves a Woman. Siinä on kyllä backbeat aika takana, eiks niin? Tai sitten muut on edellä. Se aina riippuu. No niin, hei, tää onkin hyvä. Tässähän puhutaan just siitä, että niin kuin joku sanoi, että soita vähän taakse. Kenenkä taakse? Sun? Mutta jos ajatellaan, että siellä on vaikka klikki. Jos siellä on klikki, niin sitten on vähän helpompi soittaa taakse, mutta sitten se riippuu. Mutta olisiko tuohon aikaan voinut olla jo klikki raita käytössä? Toi on 90 vai 91 niin. Tehty. On sitä, toi biisi. Joo, että joo. Voi olla, että on pidetty niin. Tai ei. Mutta siinä biisin kokeilla. Lopulla tulee se taukokohta ja sen jälkeen tulee semmoinen aika ikoninen rumpufilli. Joo, mutta sehän aina riippuu siitä, että missä ne muut on. Niin. No tästähän oli myöskin, katsoin tänään justiinsa yhtä tämmöistä Porcaron muistelu YouTube-pätkää, ja siinä Greg Matthies on tämmöinen amerikkalainen sessio, ukko kanssa, joka on tehnyt paljon Porcaron kanssa aikoinaan sessioita, niin oli jonkun jossain sessiossa soittanut vähän, yrittänyt soittaa vähän lepsusti ja vähän taakse omasta mielestään, ja Porcaro oli neuvonut, että ei, kun soita sinä juuri tarkasti sitä, mitä soitat, ja minä soitan, muuten se homma ei toimi. Pitäisi. Täällä on Chicagon levyttämä biisi Stay the Night. Ui, ihana. Pakko sanoa, mä kuuntelin silloin, kun toi biisi tuli, niin mä soitin sen kanssa niinku kyllä. Joka päivä. Ja en tietenkään tiennyt, mä aloittaisin siellä Danny Serafin soittaa tai jotain. Vittu tää on niinku, sori nyt kielenkäyttö. oli niinku aivan mieletön raita. Miten voikin soittaa näin hienosti? Sitten vuosia myöhemmin selviää, että
kuka se oikeasti ja ne lauluraidat. Niin, se koko levy siis on joo, ja ihan mielellä. Sehän on ihan älyttömän hyvä, että on ne helmi siellä niiden tuotannossa kyllä. Joo. Sitten Donald Fagenin Nightfly. Tässä itse voi puhua vaikka koko levystä, mutta eihän se ihan kaikilla raidoilla tainnut olla mukana. Joo. Mutta sielläkin on muutamia. Ja tämä Nightfly-biisikin on niinku hieno veto. Mutta siinäkin levyllä on taas tätä Vendeliä. Vendeliä voi olla, joo. Rumpukonetta siis, joo. Minkä se Roger Nichols, eikö se ollut se? Taisi olla, joo. Niin, kehitteli. Kun Fagen ja Becker sanoi, että kun ei löydy vittu rumpalia mistään, joka osaisi soittaa absoluuttisessa taimissa. Ja hän sanoi, että hän tekee. Löytyy. Pikku hetki. Sitten löytyy. Mutta en tiedä taas, että kuinka tätä ei ole niin kuin sanottu, että se on vaan niissä albumin kansiteksteissä. Just näin. Sitten Sunken Condos. Niin. Mm-hmm. Kokonaan koneella joo, tehty. Joo, ja kuulostaa hirmu hyvältä. Se on. Älyttömän hieno. Kyllä. Sunken Condos, siis miltäs vuodelta se on? Mä en muista. Eikö se ala ollut siis ihan viimeisiä? Joo, siis ei, 2000, niin. Sen jälkeen siis, ei ole siis eikö se siltä levyllä ole, siis anteeksi, mä oon huono musadikkari, antakaa anteeksi. Siis eikö se sitä Not the Same Without You? Siis onko se koneella tehty? Kaikki, koko levy on tehty, ja se trumpetisti ohjelmoinen. Joo. Tämä on ihan siis okei, mä en ole, mä oon kuunnellut sitä tosi paljon. Tai silleen, että se on jotenkin silleen jossain vaiheessa pyörin. Siinä on makeita grooveja. Mutta se on siis kun, ei saatana. Se on kova. Joo. Se on makuuhuoneessa. Paha meininki, okei. Puhutaan vähän siitä se oli muutamalla albumillakin, niin kuin muiden artistien albumilla, kuin Toton albumilla. Eli esimerkiksi Bruce Springsteenin kanssa teki kokonaisen levyn Porkaroja. Siitäkin sitten liikkuu sellaista tarinaa, että Bruce oli niin ihastunut kaikkeen, että olisi halunnut Porkaron siihen kiertueorkesteriin mukaan. Olisiko ollut vuoden tai kahden vuoden mittainen juttu ja isot rahat ollut kyseessä vielä, mutta Porkaro oli kohteliaasti kieltäytynyt tästä näin. Onko tästä mitään taustajuoruja? Paljon mitä tässä oli käynyt? Paljon se summa oli? Muutama milli. Niin. Muistelen vielä, että Bruce olisi tarjonnut niin kuin yksityiskoneen vielä ja koko perhe olisi voinut tulla mukaan rundille. Niin, tai jos ollaan niin kuin vuorten tietyllä puolella, niin voi keikan jälkeen lähteä yksityiskoneella himaan ja herätä sieltä ja sitten lähteä taas, milloin pitää lähteä, niin mihin pitääkin. Bruce on ymmärtänyt hyvän päälle. Niin. Tämä oli kai Toton kiertuet tulossa, niin. Joo. Tai joku joo, kyllä. Niin ja mä muistan toinenkin juttu samanlainen, niin on se Dire Straits-kuvio, jossa toistui tämä sama kaava. Eli tarjottiin taas isoja rahoja ja parin vuoden rundi maailmalle. Ja, mutta tässä päästään hyvällä tämmöisellä aasinsilalla siihen itse pääjuttuun sillä tavalla, niin kuin, että kun Toto oli kuitenkin tosi tärkeä bändi Jeffille, koska se oli Jeffin bändi. Siellähän se sai toteuttaa niin kuin aika lailla itteensä. Oliko näin? Jeffin ja David Batesin bändi, mutta sitten oli, totta kai siinä oli muitakin jäseniä, mutta ne sen niin kuin. Ne sen perusti ja niin, ja hoiti sen koko homman. Kyllä. Demot ja muut ja niin poispäin. Ja se alkoi 70-luvun puolivälissä. Olisiko ne 75 ollut niin kuin ensimmäisiä, milloin ne on ruvennut niin kuin vähän miettimään sitä? Ja niin en tiedä, oliko silloin joku, kun ne soitti tätä. Oli siitä, aivan siinä rupesi olemaan jo sama rytmiryhmä. Niin, mutta kai se Potts Gaxin Silk Degrees-levy oli sitten sellainen, missä oli Peitsin sävellyksiä aika iso liuta. Ja sitten se menestyi se levy niin hyvin, niin sitten kuulemma jos samasta levyyhtiöstä alettiin kysyä, että olisiko sulla jotain muuta matskua. Siinäkin oli ilmeisesti koko sen ekan levyn kanssa, niin tämä sama rytmiryhmä soitti siellä taustalla. Siellä ei ollut muita soittajia. Joo, siis kitar, siis Hangeet, Bates ja Porkaro, kyllä ne oli kyllä. Se oli niin se Toton tavallaan ydinkombo oli jo siinä silloin perustettuna. Että. Ja sitten kun ne teki livekeikkoja, niin sitten siellä oli Mike Porkaro, Steve Porkaro ja jopa isä Porkarokin pääsi yhteen Hollywood Bowl, vai mikäs? Boss Gaxin kanssa. Niin, joku konsertin, hän mainitsi yhteen yössä haastattelussa. Se oli hänen niin semmoinen yksi tähtihetki. Okei, okay. Omien poikien kanssa niin. Vähän. Kaikki pojat ja hän ja
Toton tarina sitten on myös tosi mielenkiintoinen sillä tavalla, että se alkoi silloin... Tai 78. Joo, mutta 80-luvun alussa kyllä hankin kaikki ne levyt. Mulla kävi samalla tavalla kuin sulle on käynyt, koska mä kuulin ensimmäisen kerran Toto Nelosen ja se sama Rosanna-komppi sieltä narahti sillä lailla päälle. Et sen jälkeen hommasin myöskin ne siihen mennessä ilmestyneet albumit. Ja ne oli kyllä kaikki hyviä. Et niinku, jotenkin se mulle, se niiden musa, se tekeminen niinku, kyllä kolahti niinku tosi isosti. Ja ei vähiten sen Porkaron ansiosta. Että se oli niinku, jotenkin niin maagista se sen soitto. Ja mitäs ajatuksia teillä herättää Toto? Sanokaa te nyt jotain. Mä voin sitten. Mä voin jakaa. Jaa sä ensin. No. Turvallinen tila. Kyllä. No onhan se ollut tärkeä. Onko mä nyt sen kerran vaikka onks nähnyt sitten niin se koko bändi, mutta olihan se silloin, kyllä sitä paljon kuunneltiin, se nelonenhan se oli se eka levy, mitä mäkin kuuntelin. Sitten tuli kuunneltua niitä muita. Musta oliko mulla niinku edes vinyylinä niitä, mä joltakin kasetilta varmaan kuuntelin, kun oli Sony Walkmanit tullut ja sitten oltiin aina keikkareissulla, niin luurit aina päässä, että niinhän ne keikkareissut silloin meni. Mutta kyllähän Toto on ollut, siinähän on ollut muutama muukin hyvä rumpali. On joo, myöhemmin niin, sitten, niin kuin, joo, kyllä. Lähinnä sen musankin takia, joo. Eikä vaan niin kuin Jeffin takia, vaan kaikki kyllä. Biisin teko ja hienoja lauluja. No joo, eli tuossa nyt pääsi jo vähän avautuunkin tästä omasta Toto niin kuin vaiheesta. Psykoosista. Niin. Se on niin kuin, se on silleen jotenkin, että ehkä se tuli jotenkin taas silleen, että kun se niin kuin, nimenomaan esimerkiksi vaikka hassu, että vaikka jos ajatellaan, että he tekevät tai Toto kuitenkin kiertää tänäkin päivänä tietyllä tavalla, se bändi on ennäs olemassa, mutta mulle vaikka niin kuin Jeffin jälkeen, niin esimerkiksi Steve Porcaron tekemät biisit on mulle itsellä jostain syystä silleen, että ne joku Taking It Back tai toi It's a Feeling, ne on jotenkin ihan törkeä siistejä raitoja. Mä oon myös päässyt sen hänelle itse sanoa ja se on ollut mulle niin kuin tärkeää, koska jotenkin esimerkiksi taas sitten, että Jeff on kuitenkin ollut sen perheen niin kuin semmoinen isoin niin kuin stara tai näin. Se on tehnyt niin kuin ehdottomasti eniten juttuja varmasti näistä kolmesta. Ja totta kai isänsä on ihan oma lukunsa myös. Mutta sitten tavallaan se, että siinä on kyllä makea. Siinä on moni asia tosi kohdallaan siinä yhtyessä. Mä en ehkä pysty sitä kauhean silleen niin kuin järkevästi tarkastelemaan. Että se on ollut mulle niin kuin niin iso juttu oikeastaan niin kauan kuin mä oon ollut olemassa, että et se on niinku, mitä tulee musaan, niin se on mulle se juttu ja se soi häissä ja se soi hautajaisissa ja niinku that's it. Ja se on myös niinku, niinku sanoit, että siinä on paljon muutakin tai just että siinä on aika makeeta. Se on aika makeeta musaa, aika makeeta instrumenttien hallintaa ja sit myös niinku se, että se on aika kiva kokonaisuus, hienoja laulusuorituksia ja muusikoiden musaa, mutta mun mielestä silleen, ehkä se on vähän niin kuin jossain vaiheessa oli vähän semmoinen kirosana se bändi ehkä silleen jotenkin, että tavallaan tuntui jossain kohtaa, että se oli vähän morkattu juttu. Ja ei splashejäkään saanut kerran. Oli tässä muutama vuosi, ei saanut käyttää. No vähän niin kuin. Ne aina menee ohi. Niin just näin, nimenomaan, ja oikeat jutut pysyy. Että se on niin kuin mun mielestä silleen, että tavallaan vähän silleen, että voi olla mitä mieltä hyvänsä siitä, niin se on vaan kiistaton fakta, että sekä mitä ne ihmiset siinä bändissä, ketä ei on, niin on tehnyt yksilöinä joskus yhdessä niissä sessioissa, mitä musaa, kaikki nämä thrillerit ja whatever. Ja sitten mitä ne on tehnyt porukalla, niin joku voi sanoa, että se on paskaa musaa, mutta on vaan sitten tosi väärässä eikä tajua, niin se vaan mun mielestä on. mutta joo, onhan se. Ja sitten niillä oli kanssa oma sound. Joo. Just se. Tai että miten merkittävä, ajatellaan vaikka just jossain Toto Nelosen juttuja koko ajan vaan pukkeilee tuolta, että mitä on studiossa tehty, että millaisia niin kuin teknisiä ratkaisuja, niin kuin joku Afrikan luuppi tai niin kuin osa siitä on luuppi ja millaisia niin kuin linkataan 324 raitasta, tekin ehkä tiedätte näitä tarkemmin ja muuta, mutta just silleen, että linkataan 324 raitasta ja tehdään sellaisia juttuja niin kuin, ja niin kuin aika hinkattu silleen, niin onhan se merkittävää mun mielestä.
Mites Tommilla? No mä jatkan vielä tästä Toto Nelosesta. Mun mielestä Toto Nelonen on niin kuin ylivoimaisesti maailman niin kuin paras levy, mitä on ikinä tehty, mun mielestä. Vaikka siinä on, okei, Rosanna on siinä, mutta siis ne kaikki biisit, miten ne on siinä tehty. Siinä ei yhtään huono biisi. No ei ole, ja sitten siinä on käytetty iso orkesteria, ja siinä on torvisektiot, ja sitten kuinka hienosti ne on laulettu, oikeasti laulettu. Mm. Ei niitä ole korjattu, vaan ne on oikeasti... Niin, että kuinka hienosti ne biisit on tehty ja hyvin soitettu, laulettu, tuotettu. Al Smith äänittänyt. Kyllä. Siinä on ollut miksaajana sitten, oliko se Greg Lana? Lananui. Niin, ja niin poispäin. Et siinä on niin kuin maailman ihan niin kuin kovimmat jätkät ollut joka niin kuin kohdassa. Aivan. Ja sitten, että siitä tuli noin iso hitti, että Afrikahan on niiden iso hitti ylivoimaisesti, että mikä maailmalla tiedetään. Niin mä oon sen levyn Toto Nelosen niin kuin, no okei, rummuilla yrittänyt matkia ja soitella ja sitten bassolla about ja vähän ehkä pienolla jotain biisejä ja vaan yrittänyt päästä siihen niin kuin. Onko tämä muuten faktaa, onko tietoa? Soittiko Nelosella niin David Hungate vai? Hungate soitti sen levyn, joo. Sitten okay. Vasta kun Porcaro tuli sitten myöhemmin. Niin, sitten varmaan sen levy äänittämisen jälkeen se sanoi, että hän on ollut jo, ja että hän muuttaa Nashville. Tai hän oli muuttanut jo kuulemma vuonna 80 Nashville. Okei. Okay. Ja lapset oli pieniä, niin sitten riitti. Eikö se ole myös se juttu, että tämä... mitä siihen Afrikaan tulee. Tässäkin on hauska, miten se biisi tavallaan koki tuossa jossain vaan semmoisen uuden tulemisen myös niin kuin nuorison keskuudessa, mutta se, että se on niin läppä, että kun se ne on ollut, tai että jos että tavallaan itse se jo mietti siitä, että jos ajattelee, että se vinyyli, niin se on B-puolen vikaraita, että se on tavallaan näissä paskimman soundisessa kohdassa, mitä sä voit tehdä, ja sitten ne on ollut silleen, että tämä on vähän läppä homma, että ei tästä varmaan mitään tule. Niin se on jotenkin kans vähän silleen niin kuin ehkä... crazy, että tai mikä se on se luukateri, että hän juoksee tuolta, juoksee alasti, jossain juoksee alasti, jos tää on hitti. En mä tiedä, toteuttiko sitä koskaan. On varmaan juossut alasti, vaikka jos tullut. Mä vähän veikkaan, että sen verran on ollut meiningit. Just näin. No mutta jos mennään siihen viimeiseen Toto-albumiin, missä Porcaro oli vielä mukana, eli tää Kingdom of Desire. Joo. Siinä on jo aika helkkari hyvä rumpusaundi mun mielestä. En tiedä, mitä mieltä te olette, mutta itse niin kuin soundillisesti pidän. Tosin ihan erilainen levy, sit kun taas verrataan tähän Neloseen ja sitä aikaisempaa tuotantoa. Niin tämä oli ihan semmoinen, jotenkin tuli semmoinen fiilis, semmoinen bändilevy ehkä. Joo, se varmaan se soundikin tulee sellainen, että se on varmaan ihan samat rummut. Kaikki on niin kuin ennallaan, mutta kun se koko homma muuttuu, niin sitten se tavallaan tuo eri tavalla. Joo, kyllä. Sielläkin on muutama aika hieno biisi ja hieno rumpuraita. Ja siellä on muutama semmoinen aika hieno rumpufillikin. How many timesin filliä voi kaikki kokeilla? Miten se menikään? En ole kuullut vielä yhtään niin kuin, ihan niin kuin sellaista, että voisi sanoa, että oltaisiin jo vähän siellä päin. Kuullaankohan huhtikuun eka päivä? Soitatteko te muuten tämän biisin siellä? Ei soita, mutta tästä puhuttiin silloin, kun sä kävit ekan kerran noita katsomassa, tästä puhuttiin, niin mä oon yrittänyt blogata sen. En sano, että se, mut nyt se ruotsi kaveri, mistä me puhuttiin silloin, kun se on väärä, kun YouTubessa on tämmöinen pätkä, missä tämä film pitetään niin kuin. Mutta sitten on semmoinen toinen pätkä, mä löysin sattumalta, missä tämä käsijärjestys on breikattu, ja se on kyllä oikein, ja se kuulostaa samalla. Mutta se on helvetin hyvä filli, pardon my French, mutta se on kyllä silleen. Ja se on niin Jeffy, se on just niin kuin se on monessa niin kuin signature-filli, mitä sitä on varmaan pyydetty. Toinen hyvä signature-filli, mikä tuli heti mieleen tästä, kun sä sanoit tuon How Many Times, English Eyes. Se biisin vähän, lähtökin vähän on vähän erikoinen. Joo. Se lopun puolivälin jälkeen se käsijärjestys pitäisi olla sama, mutta, tai se signature Jeffin, niin kuin, mutta se on ihan niin kuin, sulla on tästä joku story. Mä aloin itkeä viimeksi, kun sä kerroit, että mä ylitän nyt itkemättä. No voit sä, mä voin itse katoa alkaa. No kerroppas nyt. Kun sanoit sen biisin, niin 2000, olisiko 2007,
Joo, niin oltiin Tampereella ja Toto oli siellä Ratinassa soittamassa ja niillä oli siellä keikka. Ja sitten sen keikan jälkeen me oltiin soittamassa Niku Jarmo ja Jari Heino ja Jari Puhakka ja Kimmo Blum oli. Ai sä olit siellä Priksissä. No niin, Priksissä. Niin sitten meillä oli tuttu kaveri, joka piti Lukatherista huolta ja muutenkin bändistä, niin se sanoi, että ehkä tänne saattaisi tulla joku bändin jäsen keikan jälkeen. No sitten me soitetaan siinä niin kuin ekaa settiä ja sitten vedetään niitä, olisiko siinä ollut These Chains ja jotain biisejä. Sitten vedettiin English Eyes. Sitten tulee se rumpufilli. Näin. Ja sitten mä vedän sen rumpufillin ja tuosta synkoopilla ulos ja sitten katon näin. Steve Lukatheri on siinä ja kyyneleet valuu. Oi, näin. Ja sitten jatketaan. Se setti loppuu ja sitten mä menen tauolla sinne sen pöytään ja se sanoo, että hän ei ole 15 vuoteen kuullut ikinä, kun soittaisi noin. Just näin. Mä sanoin, että no niin, now I can talk. Thank you, surely appreciate. Älä enää ikinä soittaa. Ei mä sen jälkeen soittanut. Mutta ilmeisesti se oli niin hyvin blokattu sitten, että se soitit sen aika lailla. Ainakin feikattu, että meni läpi. Mutta se on, siinä on vähän samaa siinä How Many Timesin, ihan pikkasen. Mä olin just Jarmon kanssa autossa lauantaina ja se kertoi tämän storin, että näitä tuli sinne popikin paljastelle. Ja ne halusi yhden mikin ja rupesi laulaa taustoja omiin biiseihin. Ja sitten tuli lavalle. Ja Lukatheri tarttui kitaraankin mun mielestä. Joo, soitti ton. Joo. Soitti. Olisiko ollut 3-4 biisiä. Vitsit. Mulla on siitä siitä video, mutta siinä on ääni vähän huono. Okei. Sen aikaiset kännykät. Ei ne oikein ollut. Kuva oli jonkin musta, mutta ääni on vähän väröllä. Mä en tiedä, mikä siinä on siinä English Eyesissa, että siinä on jotain, siis, että jos ajattelee nimenomaan vaikka Totoa, niin ja mitä liittyy tuohon settiin ja siihen kaikkeen, mutta että se on se vuoden 90 se Let's Anything Liven English Eyes on jotain niin kuin semmoista, että mä en tiedä kuinka monta sataa kertaa mä oon sen YouTube-klipin kattonut, mutta nimenomaan se filli, se koko se, niinku se, niinku se koko polentosin biisissä, miten se on makea ja se kitarasolo ja just se filli ja kaikki, niin se on niinku mun mielestä Toto niinku, mun mielestä, mutta se on niinku täydellisimmillään siinä. Se on niinku, ja nimenomaan se English Eyes on jotain ihan, niinku, pardon my French, vitun maagista. Mä en tiedä, mutta se on ihan älyttömän makea biisi. Taas se orkkisversio, mikä on Turnbackin aika vähän nuhasen kuulonen ehkä, niin onhan sekin ihan törkeä siisti. Mutta nimenomaan se live, miten Jeff soittaa sen ja tekee, niin se on jotain vaan ihan silleen käänteen tekemää itselle henkilölle. Siitä ollaan varmaan kaikki samaa mieltä. Tyhjensit pajat sun tuolla lauseella. Halutaanko puhua vielä Totosta? Tuleeko jotain Toto-muistoja mieleen? Olen nyt ollut vähän ehkä liikaa äänessä. Et ole. Pakko kertoa. Tämä on vika. Liittyy niitä Totoja. No mä olin kauan sitten. Miksi me ollaan täällä? Kauan sitten Ruotsissa kesätöissä ja ennen kuin lähdin Amerikkaan opiskelemaan, niin sitten tapasin siellä yhden musadikkarin. Ja alettiin puhua musasta ja sitten huomattiin, että meillä on samantyyppisiä levyjä, kuunnellaan samantyyppistä museaa ja sitten se sanoi, että hei, voiko mä lainata sun tätä ja tätä ja tätä levyä? Mä sanoin, että anna mennä vaan, ihan mitä haluat. Sitten se erehtyi sanoa, että hei, mulla olisi sellainen video VHS-kasette, missä on Toton livekeikka sieltä Clevelandista, semmoinen 78 vuoden live, ja sitten Japanista Hydran kiertue, ja sitten on vielä Toton Nelosen kiertue, yksi keikka. Japanista. Mulla oli sellainen video kasette, että halusit olla katsoa sitä joskus. Mä sitä, lainaisit sä mulle viikonloppuna sitä? Lainaisitko mulle? Se sanoi, että joo, totta kai lainaa. Mä sitten, sä oot maanantaina takaisin. Sitten oli perjantai. Sitten mä menin tyhjentää pankkitilini lauantaina lentokentälle. Ostin lentolipun
tulin Suomeen. Lauantaina kerkisin Tampereen musiikkiin, missä oli tutut tyypit, joilla oli kaksi videonauhuria. Kopioin sen videokasetin ja lensin sunnuntaina tai maanantaina takaisin Tukholmaan ja sanoin, että oli muuten helvetin. Kiitos. Siinä maksoi sellaisen nykyrahassa 1 000 euroa, mutta aivan sama. En ollut ikinä katon nähnyt, tämä oli vuonna 90. Koskaan nähnyt niin vanhaa. Ennen YouTubea. Ja nythän nämä on YouTubessa nämä kaikki, mitä mulla on. Mutta se on siihen aikaan ollut ihan... Se oli ihan mieletöntä. Näki niin kuin, miten hän toimi Toton kanssa livenä 70-luvulla ja sitten tämä Toto Nelosen niin kuin nämä live-pätkä. Niin se oli. Tämä oli nyt niin kuin, Hyvä, hyvä. Mahtava tarina. Mennäänpä sitten semmoiseen asiaan, mikä tässä niin kuin on koko ajan vähän kutkutellut mua jo mielessä, että kun Miri on tavannut Jeffin montako kertaa? Kerran lyhyesti. Ja just näin, ja sä oot Tommi tavannut sitten kolme kertaa. Siellä jäähallissa kanssa ja hotlassa. Aloita Miri sää, minkälainen tapaaminen teillä oli? Se oli vaan ihan sillä, olen saanut jotenkin jonkun backstage-passin. Haarasen Tumpilta kiitos. Niin mä siellä vaan käytävillä hahvelin soundcheckissa ja Jeffi käveli siellä. Ja en mä muista, muutama sana vaihdettiin siinä. Okay. Pitkä perperi päällä. Mietteli aina varmaan teki uusia maalauksia. Mietti laulun sanoja. Oli ihan tosi mukava. Okei. Okay. Siis saiko, minkälaisen vaikutelman sä niin kuin hänestä sait tosi siinä? Tosi ystävällisen vaikutelman. Joo. Oikein kiva. Eihän niin kuin isänsä. Juuri näin. Ootko isänsä tavannut? No minä olen opiskellut. Joe oli meillä, mä olin Pitissä siis 9. Mä olin siihen aikaan, kun Jeff oli, niin olin just Pitissä. Joo. Tapasitko siellä Amerikassa kertaakaan Jeffi? En. Okei. Okay. Joo, että tietysti. Joe sitten senkin edestä. Joo, senkin edestä monenakin päivänä. Oliko heissä sun mielestä jotain semmoisia selkeitä yhtymäkohtia isässä ja pojassa? Pelkkää yhtymäkohta. Joo. Kun oli... Se oli semmoinen, Pitissä oli aina semmoinen open counseling, että sä saat mennä, opettaja on aina yhdessä luokassa 2 tuntia. Ja sä voit, kuka tahansa voi mennä, että se oli semmoinen, että kuka vaan voi tulla. Sitten Joan kämppään, kun meni aina, ja sitten kyseltiin tietysti Jeffistä ja sitten, että miten se musangan komppi oikein menee. No kuule, sehän menee näin. Ja ihan kuulosti samalta, siis ei mitään eroa. Silleen, ajaa. Okei, patu vetää siinä. Mä oon nuorena poikana, 30 äijä on 5-60 ja sillä lailla, asia menee tolleen. Kiitos. Joo, mä lopetan tähän. Se osaa soittaa kaikki samat jutut. Se on niinku, ja se fiilis on myös sama, että ei vaan niinku teknisesti, vaan se kuulostaa käsijärjestyksestä kaikki. Joo. Se oli kyllä. Mutta ammattimies, perkussionisti rumpali. Kyllä. Paljon soittivat filkkamusaa Ralph Humphreyn ja muiden noiden kanssa. Aivan. No, Tommi, sulla on nyt eniten niin kuin varmaan... Mulla on nyt Henkko. Kerropas nyt. Mä oon tämän kertonut aika monta kertaa. Ei se mä mitään, sä et ole tässä yhteydessä kertonut. Muistaaks mä enää kaikkea, mutta mä koitan nyt kertoa lyhyesti. Mm. Mutta siis 87 oli se eka kerta, kun Toto tuli Suomeen, niin... Sitten mä hommasin ne liput eka sinne keikalla ja sitten jostain syystä, en tiedä miksi, mutta tuli mieleen, että mä voisin lähteä mun tädille jo edellisenä päivänä. Että jos vaikka näkisi niitä jätkiä jossain Helsingissä. Sitten mä menin Helsinkiin sunnuntaina ja sitten maanantaina aamulla, en tiedä taaskaan mistä tuli mieleen, että hetkinen, soitetaan tuonne Sony tai Columbia, mikä se oli Suomessa siihen aikaan. Mä soitan sinne, että mä kysyn, että missä Toto on. Eihän ne tietenkään sano mitään, jos sinne tällainen urpo soittaa. Mutta kun se puhelin alkoi soimaan, piippaa, ja sitten kun se sieltä joku nainen vastasi, niin mä sanoinkin, että täällä on Jouko Konttinen TV2, terve. Että missä teillä on Toton pressi tänään? Ja
sitten sä sanot, joo, se on tuolla Interkontinentaalissa kello 14. Mä sanoin, että asia selvä. Ja sitten aika hyvä. Interkontinentaali ja tota, menen siihen aulaan odottelee, ehkä kello oli 10-11 jotain tällaista. Istun siihen aulaan sohvalle, respaa vastapäätä, niin ehkä kerkeän 2 minuuttia tai jotain istun, niin hissi tulee, hissiovet aukeaa, niin se tulee Steve Porcaro ja Jeff Porcaro hissistä ulos. Ja sit mä näen ne ja tota, mä olin saanut täriltä kameran mukaan ja sit jostain syystä vaan rohkaistuin ja menin kysymään, että hei, että saanko ottaa valokuvan teistä, että on tulossa katsoa illalla konserttia, että miltä se, onko se ok? Totta kai. Ja sitten mulla on se kuva onneksi vielä olemassa, että missä ne on tällainen kaulakkaan ja hyvä meininki. Mä otan sen kuvan ja että thank you. Sitten kävelen sinne respan vieressä olevan bistroa istumaan, että niin kuin palautuun tästä sokista. Nyt nähtiin niin kuin idolia. Tää oli niin kuin tässä. Tää riittää hyvin. Ei mene kuin ehkä minuutti, kaksi, niin se Porcaro kävelee sinne ihan tyhjään bistroon, kattelee, että mikä paikka tää on. Sitten se näkee mut siellä pöydässä yksin. Kävelee ja istuu tähän näin, viereen, vastapäätä. Istuu siihen näin. Ja sitten sanoo, että hei, että what's happening? Mikä meininki? Sitten mä sanon, että hei, mä tosiaan tuun kuuntelemaan teidän konserttia. Että tota, mulla on liput sinne. Että. Ja sitten jostain syystä tuli mieleen, muistan tämän modern numerin, minkä tota, mä näin, voin näyttää. Niin siellä on kuva Jeffistä, missä on sullakin on täällä virveleitä ja vaikka mitä, niin joku 20 virveliä teillä semmoisessa hyllyssä. Mä kysyin Jeffiltä, että hei, onko sulla tällaista virveliä, että se on tämmöinen pronssirunko ja niin poispäin, että haluatko kokeilla, että mulla olisi sellainen? No totta kai, että ehdottomasti, että tuu tänne vähän ennen viittä, että meidän bussi lähtee 5:00, että tuut sitten kyydissä ja mennään soundcheckiin ja mä kokeilen sitä siellä. Mä sanoin, että selvä, mä tuon sulle rummu. Eihän mulla ollut sitä rumpua tietenkään. Tampereelle äkkiä. Se oli se viimeinen, että lentokoneella Tampereella tai mitenkä tahansa. Mutta onneksi sitten, mä tiesin, että Jartsalla on sellainen, se ei vastannut puhelimeen, se oli jossain studiossa. Ja Leevillä oli onneksi sitten tuossa puhelinvastaessa viesti, että hän on Ogelissa. Ja sitten menin Ogeliin ja Leevi sitten, kun sai tietää, mikä homman nimi on, niin sanoin, että joo, totta kai hoituu, että saat rummun lainaksi. Ja mä sanoin, että ei, kun tuu sen mukaan, että tuu tuonne Interkontinentaaliin vaikka 16:30, niin ei myöhästytä. Niin. Sitten Leevi tuli sinne sen rummun kanssa ja Porcaro tuli vielä hyvin ennen viittä siihen aulaan. Ja sitten se tuli juttelemaan meidän kanssa, kyseli ihan kaikkea, että mitä teette ja mitä ihan normaalia tällaista. Mm. Small talkia. Niin, ja ihan oli kiinnostunut asioista. Mm. Ja sitten mä muistan tämän vielä, että tota David Page toi, sori, mä käydän tätä niin kuin settilistan Jeffille, että sanoi, että onko tämä hyvä lista. Ja sanoi, että ei, vaihdetaan sitten tuon paikkaan vielä, laitetaan toi tuohon. Ja sitten se oli siinä, niin kuin, että sillä taisi olla ehkä sitten viimeinen sana. Tai tosi isot natsat. Niin, että tässä on hyvä setti. Mm. Sitten me mentiin bussilla sinne ja se kokeili sitä rumpua ja sanoi, että tämä on kyllä niin perkeleen painava, että ei sitä voida ottaa mukaan. Että. Ja se oli Leevin rumpu, eihän me sitä voitu antaa. Mutta sitten sen jälkeen niin sovittiin, että aina kun se tulee Suomeen, niin tota, mä sanoin, että mulla on näitä enemmänkin näitä rumpuja, että tota, eri kokoisia, että haluatko kokeilla? Sitten joo, että aina nähdään täällä, me ollaan varmaan tässä samassa hotlassa, tuu tänne vaan, niin. Sitten se hoitui niin. Mä menin aina sinne Interkontinentaaliin sitten pyörimään ja sitten se löytyi sieltä ja sitten taas soundcheckiin. Ja taas saman rataan jatkoon. Niin, no mutta minkälainen niin kuin, fiilis sulle välittyy hänen niin kuin, persoonasta? Siis semmoinen niin kuin, hirveän välittävä ja kiinnostunut eikä minkäänlaisia staran oireita. Maailman niin kuin, mukavin tyyppi. Mä oon kuullut vaan hänestä sitten tota, eri haastattelussa sellaisia juttuja, että hän niinku haluaa aina auttaa kaikkia. Aivan.
Ja mullekin sanoi, että kun mä sanoin sitten viimeisellä kerralla, että mä muutan ensi kuussa New Yorkiin, niin sanoi, että hei, että tuut tänne Losiin, että tuut katselemaan sessioita ja hän hakee sut lentokentältä. Ja mä olin niin tyhmä, että mä menin. Kun ei tällaista sitten taas, niin, tätä, ei mitä tietää, tapahtuu koska vuoden päästä siitä, aivan, niin tietenkään aivan tietää. Mutta tota, kyllä se on mun elämäni, niin kuin, en tiedä, virheitä on tehnyt, mutta tota, tämä on yksi niin kuin pahimmista. Niin. Etten lähtenyt heti, mutta no, mutta sulla on noin muistot kuitenkin olemassa. Tämmöisiä, että sen takiahan me ollaan myös kokoonnuttu tänne niin, näin, että me muistellaan just näitä asioita. YouTubesta löytyy vielä Joseph Williamsin kuvaama video, missä näkyy, kun me ollaan Leevin kanssa siinä 87 Southsetissä. On. Oho. Okei, no niin, minkäs katsoa YouTuben. Niin. Se, mä voin sanoa sulle sitten linkata sen, jos sä haluat sen laittaa. Kyllä, ilman muuta. Laitetaanko me tuonne sitten? Linkki löytyy alhaalta. Just näin. Tai ylhäältä ne löytyy. Joo, siellä ne on sitten. Nyt se juoksee. Jees. Joo. Ihan mahtavia tarinoita. Itse olisin halunnut myös tavata hänet, koska niin kuin, minkälainen kuva mulle on välittynyt niin kuin kaikkien semmoisten ihmisten kautta, mitkä on hänet tavanneet, niin on kyllä ollut tosi niin kuin iso sydän kaverilla ja semmoinen, niin kuin, juuri niin kuin sanoitkin, että semmoinen välittävä ja välitön persona ja ottaa ihmiset ihmisenä, että ei niin kuin ole mikään stara. Mutta ei ota sitten kuitenkaan sellaista niin kuin paskaa. Niin, että sitten tietää oman arvonsa ja niin, että hän niinku, hänelläkin on niinku limitit. Niin, no näistäkin voidaan vähän vielä ottaa tähän tota niinku Ricky Lee Jonesia. Niin. Ei. Mikäs tarina tämä oli? Tän varmaan jo moni tietää, mutta tota niin, mutta jossain sessiossa oli käynyt niin, että hihat palo. Niin se Ricky oli pyytänyt, että hei rumpali, sen sanonut sitä nimeltään. Voisitko soittaa tuohon kovemman fillin. Ta-ta-ta-ta-ta-ta. Joo, mä voin soittaa. Sitten se soittaa semmoisen. Hei rumpali. Voisi se soittaa tonne, että se tämmöistä kurmoutuu. Aivan. Sitä ei kuulukaan kestää kenenkään. Sitten hävisi verhoihin. Tuu meni synkouksen aikaan. Meikö fonko. Se lähti ovet paukkuen sessiosta. Oliko tämä se, missä se löi kapulat kalvosta läpi? Joo, se löi kalvosta läpi. Tämmöinen pata, veti sen filli sinne, meni läpi kalvosta. Mikä se juttu on, kun se sanoi, että no, but I know where my car is parked? Mikä juttu se oli, kun se oli jossain sessiossa ja joku pyysi silti jotain tai jotain, joku tämmöinen samantyyppinen tilanne. Ja sitten se oli vähän silleen, tai soita vähän enemmän jotain näin. Ja sitten se oli kysynyt, että osaat se jotain tämmöistä, no, but I know where my car is parked. Tai jotain tämmöistä, en mä tiedä. Tuossa tuli tuosta niinku, ylipäätään tästä asenteesta, mun mielestä makea. Tuli just siis YouTubesta katoin Rock History Music-kanavalla oli Shannon Forrestin haastattelu. Tsiikasitko vielä? Olen kerran katsonut. Se on hauska, miten niinku, totta kai mitä tulee Jeffin siihen soittamiseen ja siihen niinku musahommaan, mutta nimenomaan mitä tulee siihen niinku ihmiseen. Kun se sitten sanoi siinä, että se oli niinku kysynyt sieltä, että se on kuitenkin nyt Toto soittanut. Ja sitten se ei ole hirveästi halunnut puhua, jos mä nyt ymmärsin siitä oikein, niin kuin tavallaan bändin tyyppien kanssa, niin kuin siitä, niin kuin, koska se on kuitenkin Shannon on iso Jeff-fani ja ne niin kuin vaikuttajat on sieltä. Niin sitten se oli kysynyt siltä Steve Porcarolta, että mistä niin kuin Jeff sai sen niin kuin itsevarmuuden. Tai että tavallaan se on niin kuin hauskaa siinä tyypissä mun mielestä, että se on ollut ihan järkyttävän mukava. Kaikki sanoo, että se on ollut tosi mukava. Ja sitten niin kuin Tommilla on siitä niin kuin ihan kokemusta myös sulla ja näin, että se on ollut tosi välitön tyyppi. Mutta sitten samaan aikaan se on ollut ihan saatanan itsevarma ja semmoinen aura siitä, että se tietää mitä se tekee. Sitten samaan aikaan, niin kuin vaikka jos ajatellaan, että se on jossain haastiksessa sanonut, että kun eihän se ole mikään tekninen huippu se äijä. Se on niin kuin se nimenomaan se, että jos ajatellaan niinku teknistä rumpujen soittamista, niin se on niinku tavallaan tiennyt omat juttunsa, että I don't have this hi-hat thing going on, että se ei tiedä, että sä osannut polkea omasta mielestään haitsua, ja sitten kun kuuntelee jotain juttuja, vaikka mitä soittaa livenä, näkee, että se ei niinku, niin se on tiennyt, mitä se ei osaa,
mutta sitten samaan aikaan se on ollut silleen ihan jumalattoman itsevarma siitä, mitä se osaa. Tai että niin kuin Shannon sanoi siinä haastiksi, että joka isku, minkä se soittaa, jokainen juttu, minkä se soittaa, tulee jollain helvetillisellä itsevarmuudella. Että se on niin kuin just siinä. Tai mitä Bill sanoi yhdessä, tämä, joka ton setin on tehnyt, että mitä haastattelija kysyi, että mitä muistoi Billillä on Jeffistä. Ja Bill sanoi, että ihan jumalaton määrä semmoista tietynlaista itsevarmuutta. Niin se on mun mielestä aika hyvin sanottu siitä tyypistä, mitä Shannon sanoi siinä haastattelussa. Että voin hyvin kuvitella, että se on ihan yhtä aikaa ihan jumalattoman mukava, mutta se on samaan aikaan todella itsevarma, olematta mikään kusipää. Niin se on jotenkin aika siistiä mun mielestä. Siinä on hyvä semmoinen elämän perusohje niin. Ihan jokaiselle. Että tai mä ainakin itse olen yrittänyt silleen, en mä tiedä, onko mä siinä onnistunut, mutta tavallaan jotenkin ehkä siinä on jotain semmoista, mitä voi ammentaa muutakin kuin siitä soittamista tai musasta, että ehkä se elämän asenne on aika makea. Tai että jotain tuommoista mä ehkä itse haluaisin olla myöskin ihmisenä, koska et voi olla välitön ja välittää ihmisistä ja olla mukava. Ja sitten samaan aikaan pystyy olla itsevarma tai yrittää olla itsevarma ja silleen olematta mikään idiootti. Ja siis miettikää nyt, siitä on nyt, onko sitä nyt, tänä vuonna tulee 32 vuotta hänen poismenostaan, niin edelleen me täällä puhutaan kyseisestä herrasta. Mä en kovin montaa rumpalia tiedä, mistä fanit niin kuin edelleen puhuis näin paljon. Jatsarit puhuu Tony Williamsista ja noista. Niitä ei kuitenkaan ole hirveän montaa tyyppiä. Niin, siis sellainen isossa kuvassa. Niin, että kyllä niin kuin... Kyllä se on jättänyt aika merkittävän jäljen, koska meitä on 4 tyyppiä tässä näin, joihinka se on jättänyt jäljen. Kyllä. Et kyllä niin se täyttäisi tänään, kun tämä video julkaistaan 1.4., niin 70 vuotta. Minkälaisessa kunnossa se olisi, jos se soittaisi? Mä luulen, että se olisi aika kovassa kunnossa. Armaa hyvässä. Moni on sanonut, että soittaisi varmasti vielä, mutta olisi siirtynyt tuottamaan levyjä. Se on muuten hyvä kyllä, näkökulma se myöskin. Joo. Sillähän oli, oliko se Botskaksin levyä, mihin se on Kurt Biskeran pyysi soittaa rumpuja, kun hän ei itse halunnut soittaa. Okei. Okay. Niin, se oli niinku, mä en tiedä, oltiinko sitä jo tekemässä, kun hän kuoli, vai pitikö alkaa tekemään. Mutta se oli soittanut sille Kirky B, tämmöinen loistava rumpu. Niin, loisista. Niin se oli soittanut sille, että hän haluaa, että sä tuut soittaa. Potskäksi uuden levy. Mä tuotan sen. Kukas siitä oli tää? Ai, Jim Gordon. Niin. Se on taas oma juttu. Joo, sillä oli vähän tylympi tarina. Eikö nekin liity jotenkin? Tässä on joku. Hän niin kuin opiskeli Jim Gordonin soitan. Niin. Hän opiskeli, koska Keltner sanoi, että ton niin kuin kurinalaisuuden ja musikaalisuuden, mitä tuolta kundilta lähtee. Joo. Niin kuuntele sitä ja opettele just niin kuin se. Niin siitä se puhukin klinikoilla, että kun se kysyy, että do you guys know who is Jim Gordon? Ja kukaan ei tiedä. Sitten ne sanoo, että hey, you're missing something heavy. että se oli semmoinen niin kuin iso vaikutin. Joo, kyllä. Joo, ja siitä jonkun klinikka-videon mä oon kyllä YouTubesta nähnytkin, missä se siitä puhuu. Onko se Emma ja Walt? Joo. Just tämä, joo. Kyllä. Linkataan sekin tähän. Joo. Löytyy tuolta jostain. Siellä se menee. Kiitos. Tuli mieleen muuten tuommoinenkin levy joka aika harvoin nousee esiin, mutta David Gilmourin eka soololevy, missä on Porcaron rummut koko levyllä albumilla kauttaansa. Onks About teille... Face. About Face, joo. About Face. Herättääkö mitään mielikuvia tämmönen? Onko teidän mielestä hyvä levy vai Porcaron raidat on ainakin hienoja? Mä yritin sitä opetella sitä levyä silloin, kun se tuli heti. Siinä on Pino Palladino ja Deep Purple John Lord kiippareissa. Joo. Siis siellä on, se on todella niin kuin sanot, niin hienoa rummutusta, hyviä biisejä. Äsken ennen kuin alettiin äänittelemään, niin katsottiin tuolla yhtä tämmöistä kikkaa tai näistä rimflämiä. Sieltä, mun mielestä siellä on yksi biisi semmoinen, ei se ole Cruise, mutta sekin on muuten hieno. Joo, lopussa tulee niitä mahtavia. Niin, semmoisia, että sieltä se kuuluu jo. Ja tämähän on 83 tai jotain. Joo, sitä aikaa. Että siellä on niin kuin hienoa Jeffin Pariisissa tehty ja
se oli sitä ennen tehnyt jo ton Pink Floydin Mother biisin. Joo, joo. Niin se varmaan oli se. Oliko näin, että isä ja poika oli samalla biisillä vissi, mukana? Vissi, joo. Tampurinia taisi olla. Mutta se on hieno levy, se About Face. Oh, se kannattaa opiskella ihan. Kyllä. On, se on jäänyt monelta unholaan, sen voi sanoa, että se on vähän. Pitää kysyä, koska teillä on tietoa, miten se on päätynyt siihen, miten se siihen On Every Streetillä niin kuin päätyi soittaa? Ei ole kyllä mitään. Koska se on itselle taas semmoinen, kun sä sanoit, että sä oot checkannut jotain, mä muistan, mitä sanoit tuossa aikaisemmin joku, että sitten jälkeenpäin vasta taas Jeff soittaa, koska mä muistan sillä, että joku, olisikohan joku kiertue, missä olin töissä ja soundcheckissa, When It Comes To You soi PA:sta. Ja sitten mä muistan vaan semmoisen, että mä en ole niinku siinä vaiheessa vielä kuullut sitä levyä hirveästi. Mä tiedän, että okei, vittu hienoa musaa, jees, jees. Ja totta kai mä tiesin Dire Straitsin, mutta toki on niin jotain tää. Ja sitten monta vuotta meni, että tässä on jotain tosi tuttu. Mä en niinku oikein, että mä vaan olen, että tää on niinku niin tutun kuulun. Tää on Dire Straits, okei, joo, mutta tää kuulostaa nyt todella kotoisalta. Mä en tiedä miksi, mutta joku tässä nyt on. Ja sitten sä tajuu, sit tiedät se joku päivä silleen kling, että aivan niin totta kai. Ja sitten kun rupeaa kuuntelemaan just toi Calling Elvis ja nämä kaikki, niin se on niinku kyllä sillä, että en tiedä. Mutta mä just olen yrittänyt miettiä, miten se on päätynyt siihen. Joo, mä en osaa sanoa tuohon. Siellä on tästä levystä löytyy sen verran faktoja. Tosin lukeeko se, kuka se on tuottanut? Sitä ei lue, mutta lukee, että täällä on niinku, ei no track specific credits, eli ei ole sanottu millä raidalla soittaa, mutta tänne on kirjattu, että täällä on ollut Manu Katse myös samalla levyllä soittamassa, ja Colin Elvis olisi ollut niin kuin porkaron raita, mutta Heavy Fuel on Manu Katse. Joo, mä olenkaan sitä mieltä, että se ei ole porkaron, mutta se on tänne kyllä pantu niin kuin tähän kredittiin. Se on, sen tietää siitä, että se soittaa splasseja koko ajan. Okay. Ja sitten on tämä My Parties on sitten kanssa laitettu tänne. Että ei se ole niin kuin Colin Elvis, toi When It Comes To You, My Parties, ja sitten oli vielä jotain, mutta Manu Calling Elvisissä toi, onko Manu Katse soittaa noi sudit, se tykkää, niin on Manu Katse ja sitten Jeff on. Ja sitten knoppi, jos on jotain knoppeja, niin alkuperäisellä Heavy Fuel demolla Jeff soittaa, mutta sitten jälkeenpäin, mä en tiedä mistä syystä, mutta sitten on haluttu Manu Katse siihen, mutta se löytyy YouTubesta se demo mun mielestä, missä hyvä tietää, että oikein, onkohan se ihan suht samanlainen. No aika, se on taattua Jeff Thomas Porcaro kyllä. Mutta sitten se, ehkä se Manu Katse on vielä jotenkin sellainen, ei voi sanoa jämäkämpi, mutta se on niinku semmoinen, se on eri fiilis. Että mun mielestä se demo on sinne, että Jeff laatii siinä demolla. Tämäkin on sitten jännä, säkin olet ollut siellä Ruotsissa käymässä, niin tämä Ruotsin yhteys on myöskin olemassa. Janne Schaffer. Se, ja sitten täällä on Tommy Denander, joka kanssa on monella levyllä ollut mukana. Onko sekin? Se on soittanut Geirin demoilla. Oho, tämmöistä en tiedä. Joo, että tämmöisiäkin juttuja sit löytyy näistä. Ja se jotenkin tuo Ruotsi on aina vähän niin kuin ollut, ehkä meillä suomalaisilla on jotenkin huono itsetunto tässä asiassa tai jotakin, mutta niin kuin ruotsalaiset on mennyt aina rohkeasti vaan tulta päin ehkä enemmän kuin suomalaiset. Niin, kyllähän olisi joku suomalainen olisi sinne mennyt ja sanottu, tutko soittaa levy, niin vaikka ihan varmasti olisi tullut. Joo. Niin, pyydettiin ihan yhtä rumpalia Abbaakin. Niin, suomalaista. Ei sitten mennyt, että saattaa olla, että tämä koko homma olisi ihan toisin päivänä tänä päivänä, koska siitähän kaikki lähti. Kyllä. Kyllähän se on totta, että Ruotti, mutta kun tuossa on aina ollut tuo merin välissä, että eihän tänne tule kaikki artistit, että kun katsoo tänäkin päivänä, ketä Fashingissa käy, niin miksi et sä tuutte? Niin, no ei, niin, kannata. Niin, kyllä. Mutta siitähän se johtuu. Se voi olla. Siellä on meri on välissä, mutta kyllä me koko ajan kiinni otetaan ruotsalaisia. Yritetään. Kovasti. Joo, kovasti yritetään. Denkliideriin. Ainakin lätkässä, jos ei muuta. Musassa me voidaan hyvällä mielin vaan dikkailla hyvää ruotsalaista musiikkia. Aha. Mites, oliko Tommilla vielä jotakin mukavia muistoja tuolla laukussa, vai onko me käyty ne läpi jo? No, mites mä sanoisin. Sen nimmarihan sulla varmaan. Sen mä jätin nyt, mulla oli se kalvo, mutta mä olin tässä vähän muuallakin, kun tai siis oli pari stoppia, niin mä en uskaltanut jättää sitä autoa. Tämmönen kiva homma. Eikö Lavi? Melkein. Tää löytyy kai YouTubesta kanssa tämmönen Jim Ladd
en tiedä onko hän toimittaja vai mikä haamu, mutta siis LP, mikä on painettu LP:ksi, hän haastatteli David Batesia. Onko tämä se, missä on Jeff Porcarossa? Tämä saattaa olla vaan, että löytyy mun mielestä YouTubesta. Similar interview. Mutta tällainen tuli eBaystä hommattua. Kaikenlaista sälää sieltä. Joo. Sä fanittanut. Todella omistautunut no kyllä ei, tähän. No pitää, kato. Joo. On mulla semmoinen Jeff, semmoinen iso lakana, semmoinen Pearl mainos. Sama. Se kangas juttu. Missä on muutama muukin rumpali. Onko se pelkkä se? Se on pelkkä Jeff, okay. Pearlin setin kanssa. Okay. No hei, tää on hyvä asisilta taas. No. Päästään niinku tähän itse drum gear -juttuun vähän. Eli tota, niin tietysti meillä on tää hieno Joelin replikasetti täällä, jota me tässä saadaan kaikki ihailla läheltä. Ja on päästy vähän soittamaankin. On muuten ihan hemmetin hyvä soundinen setti. Ja tota niin, mut Porcaro oli aika uskollinen tietylle rumpumerkille noin niinku virallisesti. Mutta käytännössähän esimerkiksi nämä rummut, niin ei nää pörlejä. Niin, en mä tiedä, soittiko se pöörillä muuta kuin sitten mistä vuodesta lähtien, 82 livekeikkoja. Joo. Tai ainakin passurummun, no ei edes passarissa lukenut aina pöörillä, mutta tota, ainakin luulla, että ne oli pealla. Ne mitä mä kokeilin niin, sillä, niin tota, jotkut saattoi olla sitten Gretschin runkoja ja niissä oli niin tämmöiset pöörillin osat. Että, ja sitten luki, että Made in USA. Niissä 87 ja 88, mitä mä 87 en uskaltanut vielä kokeilla, mutta tota, sitten 88, niin niitä rumpuja mä jo soitinkin sitten. Tai kokeilin siinä soundsikin, kun ne oli häipynyt lavalta. Niin. Mutta tota, ne on ne samat rummut, millä tota, on sen opetusvideo tehty. Just. Mun okay. mielestä ne näytti Grace, voi olla, että ne on pöörit, mutta niin ainakin vähän se silver silleri sieltä paistaa. Niin, just se. Näin just. Koska ämmälaksat on ollut kyllä niin kuin ihan puuväriset ymmärtääkseni. Niin sisältä. Niin, joo. Just näin. Joo, niin, just näin. En mä usko, että ne on kyllä. Rungot oli muuta. Rummut oli jotain muuta, mutta niissä luki Pearl. Ja oli varmaan, että se et halui ehkä kunnioittaa sitä sopimusta, sit, minkä lie sitten ollutkaan siellä taustalla. Mutta siihen aikaan, kun mä opiskelin siellä pitis, niin kaikki puhui just, että vedit se, oli sun mikä diili tahansa. Sitten kun studio mennään, niin Gretschi on niin aika usein. Niin just, ja Ludarin virveli tai joku tämmöinen niin, perus. Että noin toimittajat, kun tuo sinne setin, niin aika usein ne tuo sen. Tuottaja kysyy, että onko sulla tämmöistä ja tämmöistä soundia, niin on. Oliko tämä Bill Detamore, oliko tämä nyt oikea nimi? Joo. Niin oliko se niinku Jeffin rumputekniikko vai tekikö se vaan se on rumpuvalmistaja. Oli, okay. Niin kuin, okay. Se aloitti sen. Hän ei tehnyt niin kuin mitään. Ei, se oli ihan, että Jeff, ton setin story kai meni niin, että niiden niin kuin Toton tavallaan kiertueen manageri tai joku tämmöinen niin kuin production manager hahmo otti yhteyttä, että me halutaan custom setti. Jeff haluaa custom setti. Ja sitten Bill teki ilmeisesti kai tämä, jos mä oon ymmärtänyt, että Reunavisten game on niin kuin Billin game. Ja sitten tiedätte ehkä, että onko se sitten ollut just siellä DVn, että se on jotenkin ollut se ahmokehen sitten niin kuin, ja sitä kautta niin kuin, mutta se Billin story Jeffin kanssa on kai aika lyhyt, että se on yksi setti. Ja Ross Garfield oli se. Joo, se oli se niin kuin rumputohtori tavallaan, joka sitten James on myöskin, ja sitten Ross. Joo, ja eikö se ollut niin, että se hoiti aina kaikki sinne studioihin ne sinne rumput? Sinne yleensä, joo. Drum Doctor. Kyllä. Kyllä. Joo, sillä varmaan on myös mielenkiintoista faktaa sillä tästä miehestä. Sillä on varmaan paljon kaikista. Mutta se ei ole nyt täällä tänään, niin ei päästä sitä jututtaa. Siitä PR-diilistä sanoi se, että mun mielestä se on hauskin, kertoo myös siitä tavallaan Jeffin ehkä temperamentista. Toi on tullut monta kertaa noissa podcasteissa muissa esille se, että kun Bill oli kysynyt siltä, kun toi setti oli rakennettu, että silloin ne Bearli, että rautaosien mukaan on tullut ne budget, missä lukee Bearl All Maple Shell ja näin. Ja sitten Detamore kysyy, että where should I put these badges? Where you want them? Ja sitten se on silleen, että are you fucking kidding me? Että you're not putting that shit on this beautiful finish. Ja sitten se näyttää, että rackis näkyy toi kultainen pleitti, missä lukee, että tuolla. Designed by Jeff Porcaro ja Paul Jameson. Ja sitten se näyttää, se Bill sanoi jossain haastiksessa, että se näyttää tämän budget, you see my name here, that's all they get. Että se tavallaan diili on ollut, että se on saanut tuosta rackista sen verran hilloa. Totta kai halunnut olla uskollinen just sille diilille, mikä on tehty. Mutta tavallaan, et, niin kuin sanoit, että
olisiko ollut sitten jotkut muut kuin Pearlit ja Harmaat, että en tiedä sitten. Sitten se, niin, sano vaan. Se on ihan sama, millä se olisi soittanut, kuulostaa. Niin, toki. Mutta nämä on just tämmöisiä makuasioita. Sitten, ja tuota, niin, se on soittajan näpeissä se soundi. Soundi on siellä, kyllä. Se oma fiilis on tietenkin. Joo, niin joo. Ja tota, tällainenkin tarina on kantautunut korviin, että sillä oli jossain vaiheessa joku Brady-sopimus vähän niin kuin tulossa. En mä tiedä, pitääkö sitä paikkansa. Onko Tommilla tästä mitään? Se teki tietä jotain levyjä niillä Chris Bradyn tekemällä setillä. En muista, oliko se oli aika Straitsi lailla tai mikä, mutta ihan viimeisimpiä levyjä niin just, kuulemma. Aivan. Ja tota, se setti on kai jommalla kummalla sen pojista ja jotain rumpuja, mutta paljon sen rumpuja hävisi. Näin Joe Porcaro kertoi mulle, mitä ne perhe ihmetteli, että mihin ne katosi ne. Sillä oli siis 100 rumpusettiä, mutta 10 rumpusettejä. Just. Kuulemma. Ja suurin osa niistä hävisi. Just. Eikö Stumppi puhunut leirille meillä, että toi Jeffillä oli jo valokuvatkin Bradyn kanssa? Joo, tai mä oon ainakin nähnyt jotain netissä jotain kuvia. Kyllä, mutta sehän voi olla ihan hyvin, en tiedä onko se niinku ollut niin pitkällä se asia jo, niin, että ne olisi ottanut jo kuvia, vai onko joku vaan tehnyt tämmöisen manipulaation, kuvan manipulaation. Niin. Never know, koska se ei ole täällä nyt kertomassa, ja Chris Bradyltä ei ole kukaan käynyt varmaan kysymässä, että miten tämä, tai en mä tiedä, onko kysytty, mutta varmaan joku voi nyt kysyä. Jotain keskustelu sitten jossain oli, mutta just netissä, mutta se taas on, että tämä on nyt mutupohjasta tämä tieto, eli älkää ottako tätä ihan vakavissaan, niin tämä ei välttämättä pidä paikkaansa. Että, mutta on siinä ainakin se fakta, että se on soitellut Bradyllä myöskin. On äänettänyt, en tosiaan tiedä varmaksi mitä leviä, mutta kyllä soitti. Mutta paisteen symbaalille hän oli aika uskollinen kuitenkin. Paitsi Stop Loving You-videolla on kootsi. Niin ja silloin kun ne oli 88 oli Helsingissä, niin olen tehnyt Yamaha, joo, ja silloin oli ainoata paistetta oli vaan 602 heavy haitsut, 20-tuumainen medium ride. Ja sitten oli Wuhanin China ja kaikki crashit oli K-Brilliant, Dark Crash ja sitten K-Splashit oli siinä. Silloin 88. Just. Okay. 87 oli paistetta ja 90. No. Joo, Alakujola Harri kertoi, kun tuota Porcaro oli ollut, se oli ollut samaan aikaan siellä Perkussioni-instituutissa, missä säkin kävit, niin tuota, Porcaro oli myynyt muutaman kassillisen omia symbaalejaan siellä, että tulkaa tsekkaan täältä että, tuota, niin oppilaille, että saatte tästä ostaa halvalla, että hänellä on näitä aika paljon täällä. Että ilmeisesti oli kertynyt ja saanut aina sopivasti jostakin sitten, en tiedä millä tavalla, mutta Harki oli mennyt niin hämilleen siitä, sitten, kun se oli mennyt niitä katsomaan sinne, että ei osannut niin oikein tarttua mihinkään, että mikä noista sitten olisi se sopiva ja oli jäänyt sitten hankinnat tekemättä tai jotain tämmöistä. Kassi tyhjänä puolessa. No siellä oli ollut kuulemma paljon tai jengiä niitä katsomassa ja se oli niitä levitellyt pitkin sitä käytävää siellä sitten. Ja näin. Sitten mennään nyt tähän ikävimpään asiaan, kun Jeffillä kävi niin kuin kävi, eli elämä loppui sitten hyvin yllättäen ja se oli aika shokki varmaan kaikille ja mä luulen, että täällä Suomessakin ainakin itse koin kyllä sen tosi niin kuin raskaana asiana silloin, että kun olin just hankkinut elämäni ensimmäiseen Toto-konserttiin liput ja menossa kattoon Jeffin soittoa ja sitten se ei onnistunutkaan. Sitten siellä olikin eri mies kannussa, joka oli kyllä hyvä soittaja hänkin, mutta tuota niin, sulla oli joku, sä olit jostain lehdestä leikannut. Niin kuin mä silloin asuin tuolla. Mä opiskelin siellä Pitissä. Ja sitten se tuli yhtenä aamuna vaan sitten koulun käytävillä. Joku sanoi, että Porcaro on kuollut. Ja mä luulin aluksi, että se oli Joe. Just. Ja mä olin ihan silleen, että voi vitsi, mä lähden tästä kotiin. Että koulussa oli aika sellainen tumma tunnelma. Ja sitten mulle selvisi, kun mä tulin takaisin muutaman päivän päästä, että se onkin Jeff, joka on tehnyt puutarhahommia. Ja sitten eihän siinä mitään. Sitten siellä oli, sitten tuli ne hautajaiset, siellä oli varmaan enemmänkin lehtileikkeitä. Mä en nyt löytänyt niitä, mutta siellä oli ne rumpu, kaikki ne kujat ja systeemit. Tuolla oli sitten lehdessä sit kuolemastakin. Joo.
Niin ja ainakin jossain Story. Uutiskanavallakin oli Hooletakin niin, juttu. Se oli iso juttu, joo. Joo. Sitten vaan pari lehtileikettä, sitten kun järjestettiin se tribuuttikonsertti, niin sinne mä hommasin liput, siellä mä sitten olin. Et tässä on Los Angeles Timesissa, mä leikkelin tämmösiä. Tuolla on Donald Fagen näköjään kuvassa, mutta siellä oli tietenkin kaikki Crosby, Stills, Nash, Young ja Steely Dannin kaverit Don Henley. Ketähän muita siellä oli? Mä enää... Mike McDonald tietenkin. Otis Kaksia. Joo. George Harrison kävi. Harrisonkin kävi, joo. Et se oli ihan järjetön. Just, eli se oli aika iso tapahtuma. Soittelin niitä raitoja, mitä se oli soittanut. Niin. Joo. Löytyy Tidalista. CD-näkin löytyy mun mielestä. CD-nä. Mulla on Tribute to Jeff Porcaro, tämmöinen albumi on julkaistu. Joo. Ja Garfield, Rossan. Joo. Tai David teki. David Garfield, joo. Se on hänen julkaisema se levy. Joo. Joo. On levyhyllyssä. Oliko sä Tommi silloin Jenkeissä? Mä olin ihan Suomessa, se oli elokuussa, niin mulle hyvä ystäväni Ari Kankku Kankaanpää soitti. En tiedä, mistä oli saanut selville. MTV:tä oliko kattonut vai mitä liian. Sano vaan, että näin on käynyt, mutta ei tämä voi olla totta. Niin. Oikeasti, että ei voi oikeasti olla totta. Kyllähän se itketti kovasti. Joo, ja mä muistan sen hetken myöskin. Mä kuulin sen Radiomafiasta. Siellä niin kuin joku toimittaja, en muista kuka, mutta sano niin kuin tähän tapaan, että studioiden suuri rumpali on nyt poistunut keskuudestamme, että se ilmoisi asian tällä tavalla ja sitten se rupesi selviämään, että okei, se on nyt ollut sitten Porcaro, joka lähti. Se on surullinen asia, mutta me iloitaan kuitenkin siitä, että hän eli. Ja me ollaan fanitettu sitä kaikkia. Mun mielestä se on niin kuin mahtava muistaa. Tässä taiteessa on se juttu, että kun joku kirjoittaa kirjan, niin sä voit lukea sitä vielä 100 vuoden päästä. Ja musa on sama juttu. Sitä voi kuunnella ja dikkailla. Ja se edelleenkin on mestariteoksia ne kaikki niin. Raidat, mitä sanoppa muuta. Sydämellä kun tekee, niin muuta voi tulla kuin hyvää. Ja se on niin kuin mun mielestä mahtavaa, että tavallaan puhutaan tyypistä, joka on, niin kuin, jos ajattelee, että se on se 70-luvun puolivälistä sinne 92 kuolemaansa tavallaan. Että aika lyhyen, sinänsä lyhyen, mutta silleen niin kuin lyhyen ajan kerkäs niin kuin soosata menee, niin miten järkyttävä impakti niin lyhyessä ajassa, että tavallaan, että mä oon 30, mutta muakin nuoremmat tavallaan uudet tyypit koko ajan löytää sitä hommaa, että se on tehnyt niin kuin todella lyhyessä ajassa. Mä en tiedä, puhuttiinko me sun kanssa tästä vai mikä juttu silloin, mutta että tavallaan että tosi lyhyessä ajassa ihan järkyttävä impakti ja aikaan, niin kuin tavallaan saavutuksia aikaansaannoksia niin kuin lyhyessä ajassa niin, että tavallaan vaikka hän on poistunut 30 vuotta sitten, yli 30 vuotta sitten, niin silti tämän päivän nuoret tyypit niin kuin löytää sen homman, koska se on niin, kuin niin merkittävää, mitä se on, mitä se on tehnyt. Että vaikka vähän aikaa kerkäs hengaillakin täällä. Että. Kyllä. Puhut vähän, mutta asiaa. Niin. Tai että just, että mä oon tietysti, kun ei mulla ole tavallaan mitään, niin kuin tavallaan mä en ole nähnyt häntä, enkä tavannut, enkä mitään, mutta sitten tavallaan silti. Ei sitä tarvii. Niin, ei se niin. Se kokemus tulee sen musan kautta. Kyllä, se on. Sano. Mainostetaan nyt vähän, hei, Robin Flanssini. Kirjaa. Niin, joo, nyt on, joo, itse asiassa mulla on tässä se siitä, Moments in Time on uusi kirja. Joo, sitä mulla ei vielä ole tämmöisenä e-versiona. Edellinen hyvä. Joo, mä oon se on vähän tässä. Muutaman kerran ollut puhelimessakin tämän Robinin kanssa, niin joo. Kun hänen haastatteluitaan aina Modern Rummerista tuli luettua, niin uusi kirja on tullut ja se edellinenkin kannattaa hommata. Joo, siis mun mielestä kannattaa mennä kronologisessa järjestyksessä, että tämä It's About Time on se ensimmäinen Robin Flanssin julkaisema opus. Näytetään tuolle kameralle. Mä laitan tuonne vielä linkin. Ja tässä hienosti kuvaa kyllä paljon tuo rööki tuossa suupielessä, niin kuin sanoit. Ja Moments in Time on tämä uusi kirja. Ja se keskittyy ilmeisesti enemmän näihin sessioihin, mitä hän teki. Niin, sillä varmaan enemmän
ihmiset, joiden haastatteluja tämä ei ole painettu mihinkään, niin, niin nyt kuullaan samaa. Se ja kuulemma kauheasti valokuvia. Oletko sä tilannut jo? En ole. Mä ajattelin ostaa sen paikan päältä jostain. Mikä on paras Porcaron Grove komppi? No jos jätetään Toto Nelonen. Ei, voi se olla ei, sekin. En mä, se, sano nyt mikä on. Totta kai mulle Rosanna on edelleenkin, mutta siis Colin Elvis, se on aika hieno. Aika hieno tota. Ja mikä näistä, siitä tekee sen semmoinen? No se koko se kasvu siinä niin kuin alusta. Minkälainen kaari siinä sen raidassa ja miten se soittaa siihen biisiin alusta loppuun. Niin. Tai sehän menee, siinä on feidi. Ihan, lopu, niin, ihan lopussa. Mutta. Siellä rupeaa sitä sampaa tulee loppuun. Niin. Ja muutenkin hänen niin kuin viimeisimpiä tota Brian, onko se Brian Duncan, semmoinen gospel-levy, missä hän soittaa. Sekin, onko siinä se rumpu? Siinä on... Se yhdessä. Nyt, pitäisi mut kun katsoa on, jostain sinne. Se on kaivaa. Niin katsotaan, niin saadaan se tuohon. Ihan oikeasti, se on, se on tärkeä. Mä oon tykännyt Pamelasta aina, mutta se pomppii jotenkin hauskasti. Sitten sillä Isolation-levyllä on monta hienoa. All is forgiven. All is forgiven. No niin, se tuli siinä. No niin. Siinä on tavallaan niin, tota, pieni osa tuosta How Many Timesista. Kyllä, juuri tämä. Se on vaan niinku, se on karkki. Mut vielä hei, nyt tää vähän rönsyilee, mutta siis vielä tuosta Jeffin tekniikasta, niin mun mielestä sillä oli joku aivan käsittämätön lahja, kun kaikki, moni sanoo, että se ei ikinä harjoitellut enää niin kuin, sitten nuoruusvuosien. Niin kun se vetelee tollasia juttuja ja sitten se How Many Times juttu niin. Ja sitten yhdellä Podskaksinkin biisillä soittaa niin kuin niin. No siis kyllähän se nopea. Niin, että sillä on niin kuin kädet ja basaritekniikka, että kyllä se pystyy pudottamaan sitten niin kuin. Joo. Että mun mielestä sillä oli ihan mielettömän niin kuin hyvin hallussa rumpusetti. Ei ehkä semmoinen niin kuin four-way coordination. Ei kun just tää. Mutta se siis niin kuin, että käsistä lähti ihan mitä vaan. Kyllä. Ja jalka ei jäänyt koskaan niin kuin paitsi joo. Että niin kuin aivan käsittämätön. Niin kuin. Ja sitten Lukatteri sanoi varsinkin, että hän meni studioon ja se siellä vaan soitteli, jannitteli itsekseen ja sanoi, että ei hän ole ikinä kuullut keltään tuollaista kamaa, mitä se painaa siellä menee. Niin kuin on tavallaan ovet kiinni ja mikään ei käy. Sulla on varmaan se levy olemassa tuota, mikä on nauhoitettu Peggy Potato-klubilla. Greg jossa, Mathieson. Joo, Mathieson ja Porcaro ja Lukatteri ja Pops Powell. Joo, kyllä. Niin, siinähän on kanssa aika kovia tämmöisiä live-juttuja, mitä se soittelee siellä. Kyllä siinäkin. Haluan sen verran sanoa vielä, korjata tuossa, kun sanoin aikaisemmin, että hän ei ollut niinku tekninen soittaja, niin mä tavallaan niinku just tarkoitin tätä. Kyllä. Että se ei niinku tavallaan, että se on niinku sitä musaa, soitetaan musaa eikä rumpuja. Musa edellä, niin, joo, se on kyllä hyvin. Mutta kyllä totta, just niin kuin sanoit, että tavallaan, että jos ei se ole treenannut ja sitten tavallaan silleen, että et kyllä siellä niinku, kyllä siellä irtoaa sitten, kun joo. On paikka. Niin. Niin, sitten, että minkälainen lahja sillä on, että se on ihan järjetä. Salaa Jim Shapin ja ei kuulemma ollut, ei ole, kotona ei ollut kuin ehkä sellainen kuminen pädi, mitä se ehkä saattoi, mutta muuten ei kai ollut himassa mitään rumpuihin liittämään, niin kuin himassa. Niin, just näin. Mites Joel? Jaa. Tai kaikkihan. Tosi, tämä on sinänsä haasteellinen kysymys, että vastaa ehkä joku, ei tarvitse niin ottaa. Mä edelleenkin niin kuin sanon, että, niin kuin, että mulle kovin juttu on se, kaikki on omalla tavallaan merkittäviä, mutta mulle niin kuin kovin semmoinen yksittäinen asia on se vuoden 90 Pariisin keikka ja kaikki mitä, niin kuin, mitä siinä tapahtuu ja miltä se jätkä soundaa ja kaikki, niin se vaan on niin kuin, se on ehkä itselle semmoinen. Ja sitten just se, että jos on niin kuin Toton ulkopuolisia asioita, niin se Cherries on mun mielestä tosi siisti raita. Hauska toi story, minkä kerroit. Kyllä. Ja se, ja sitten just se Dire Straitsin, että ne on ehkä semmoiset niin kuin omat niin kuin, ehkä just tämä vanhemman niin kuin jälki, niin kuin just ennen kuolemaa tapahtuneet asiat on itselle ehkä sellaista. Myös se soundi ihan muutenkin niin on niin kuin ollut tosi.
merkittävä. Kerta katsojille sen verran, että jos katsotte tätä nyt 1.4, niin tänä iltana Joel ja Joelin bändi soittaa Tavastia klubilla tällä rumpusetillä. Joel soittaa. Eli siis tosiaan coveroidaan, se on tuomiopäivä tänään, niin coveroidaan vuoden 90 Pariisin Led Zenithissä 4. ja 5. lokakuuta 90 kuvattu keikka. Tämä on itse asiassa hyvä puffi, mä käytin tästä just keskustelua tänään treeneissä, nyt kun tätä kuvataan, niin tänään treeneissä, että coveroidaan se keikka niin kuin se on silloin mennyt, että miten tallenne menee, niin on vähän eri asia, tai ihan sama asia, mutta vähän eri järjestyksessä ja biisejä on jätetty pois, niin pyrimme olemaan autenttisia ja speakkeinen, välispeakkeinen. No se on kyllä. Voi. Kuka spiikkaa? No se selviää tänään. Juuri näin. Menkää Tavastialle. No, tai mä oon siellä. Me ollaan Mirikas siellä. Kohta nähdään. Niin. tulkaa kuuntelemaan. Varmasti on hyvä keikko. Hei, mahtavaa herrat. Saavuitte paikalle, kun pyysin. Ja tosi kivoja muistoja. Tommilla tietysti sulla on ollut ehkä läheisin suhde, kun sä oot hänet tavannut monta kertaa. Ja tosi kiva oli, kun muistelit näitä juttuja. Ja iso kiitos kaikille, kun tulitte. Ja Joelille iso kiitos, kun toi ton kyllä, tuosta setistä setin on voinut puhua toisen 2 tuntia. Niin, kyllä. Mitä se on, kyllä. Miksi ja mikä ja kenen ja nimenomaan idea. Ja miksi. Ja paljonko maksaa. No ei. Ja montako vuotta mennyt. Hyvä, mahtavaa. Me lopetellaan tänä iltana tämä homma tähän näin. Muistakaa tilata kanavaa. Se on meille tärkeää. Kanava, paina tilannappia. Subscribe to channel, please. Ja. Kiitos herrat. Kiitos. Kiitos. Kiitos kutsusta. Moi. Moikka. Morjes.